Se on Halloweenin aika jälleen kerran, hyvät katsojat. Ja sen myötä me olemme myös palanneet, eli elokuvan entiset pertit, tulevat Lambertit, eli nykyiset elokuvan ekspertit. Morjesta, Jere, taas morjesta, kerran. Morjesta. Yes. Tänään puhutaan sitten semmoitteesta elokuvasarjasta, jonka merkkipäivät jälleen kerran tulevat täyteen, eli Manaaja. Manaaja, 50 vuotta. The Exorcist todellakin sai USA:n ensi iltansa Tapanin päivänä 1973, eli 26. joulukuuta. Mm. Eli sen tähden meillä on sitten tässä paljon paljon puhuttavaa tästä kyseisestä elokuvasta ja myös kaikista sen jatkoisista ja kyllä, kaikista niiden eri versioista, että pojat neitä reittää. Tästä tulee hauska ride, eli kaljat auki ja ei muuta kuin manaamaa. Exorcist. No niin, elikäs 73 vuoden elokuva Manaaja, jonka on ohjannut semmonen äijä kuin William Friedkin, ja tässä näyttelee sitten tuota noin niin aikamoinen kavalkadi. Kyllä. Meillä on Ellen Burstyn pääosissa, meillä on Max von Sydow, meillä on Jason Miller, Lee J. Cobb, mitäs kaikkea, no Linda Blair tietenkin. Tietysti, aina. Linda Blair. Ja Jack McGovernkin käy siellä pienen roolin tekemässä kaikkia tällaista pientä, joo, kivaa. Tämähän perustuu saman nimiseen William Better Dutton kirjaan sitten, joka julkaistiin pari vuotta ennen tätä elokuvan tekoja. Eli 71 vuonna tuli tämä kirja sitten. Muistaakseni. Joo. Ja sehän kirjahan perustuu ainakin löyhästi niin sanotusti tosi tapahtumiin. Hyvin löyhästi. Niin, eli erilaisiin juttuihin, mitä tämä William Better Dutton oli kuullut sitten tähän. Kun se oli katolisessa koulussa, niin siellä sitten joku papit kertoi, että voi vittu, muistatteko silloin kun manattiin ja jotain tämmöistä varmaan sieltä tapahtuu, mutta hän sitten kokosi nämä ajatukset tälläin yhteen ja tuli kirja sitten, ja sehän oli hirveä bestselleri sitten heti ilmestyessä, ja hyvin nopeasti sitten Warner Bros. Osti sitten oikeudet tähän filmiin sitten, ja just sitten oli tullut French Connection tässä, joo, oliko se 71-72? Niitä luokkia, 72 olisiko tullut. Eli siis niin kun puhun tietysti William Friedkinin elokuvasta, jossa hän sai sitten Oscarinkin sitten, niin se oli tullut, ja sitten tämä William Better Dutton, niin sillä ilmeisesti oli vähän vaikutusvaltaa siihen, että pystyi päättämään, että kuka voisi olla ohjaaja tässä. Se oli lähettänyt sitten William Friedkin, että vittu, mennään kova vilmi tässä, että niin kun luepa siitä kässäri, niin katsotaan, että voidaanko tehdä yhteistyötä. Ja kyllä. Friedkin haltuun ja otettiin. Friedkin oli heti, että niinku, kyllä, tämä on niinku helvetin hyvä kuuluinen juttu, ja loppuhan on sitten historia. Näinkin voidaan asia ilmaista. Tosiaan 50 vuotta myöhemmin vieläkin puhutaan yhdestä influentaalisimmista amerikkalaisista kauhuelokuvista kautta historian ja ylipäätään kauhuelokuvan ehkä yksi suurimmista, joo, nimistä. No. Ei pelkästään sen takia, että tämä elokuva tosiaan sai huomiota, oli varmaankin, oliko peräti jopa ensimmäinen elokuva, joka sai Oscar-ehdokkuuksia, kauhuelokuva siis tosiaan. Ja peräti 10. Peräti 10, ja sieltä sitten tosiaan voitti parhaan käsikirjoituksen ja sitten oliko äänisuunnittelusta ja näin päin pois. Ja ennen tätähän kauhu oli ollut niin kuin tosiaan mainstream Hollywoodissa vähän semmoinen tietynlainen musta lammas niin kuin siinä suhteessa, että olihan ne nyt isoja hienoja klassikkoelokuvia ollut jo universaaliajoista ja kauemminkin olemassa, mutta tämä oli niin kuin modernin Hollywoodin semmoinen periaatteessa muistutus siitä, että kauhu on ihan oikeasti vakavasti otettava laji, eli ei se B-ryönä mihinkä oli muutamat vuosikymmenet siinä vaiheessa kumihirviöineen ja avaruusolioineen päivinen totu. Voisiko peräti sanoa, että The Exorcist teki niin kuin kauhusta vähän samalla niin kuin salonkokelpoisen samaan tyyliin kuin Stanley Kubrickin 2001 teki science fictionista, koska voidaan ajatella, että niin kuin pitkälti ennen tätä niin kauhuelokuvat on mietitty niin kuin lasten, vähän niin kuin lasten suosikin.
Jackson ja tämmönen, just Muumio, Frankenstein, Monsteri, vähän tämmönen campmäinen niinku homma. Oli tietysti Psyko tullut, mutta ei se välttämättä ole suoraan niinku ehkä kauhuelokuva, se on enemmänkin thrilleri. No ei ainakaan tuon ajan niinku mittakaavan mukaan niin. Sille. Se, toki joo, sehän Psykohan herätti tosiaan hyvin paljon huomiota ja pahennusta sen aikaisilla shokkiasioilla niinku tyyliin tekoverellä ja muulla vastaavalla, ja plus tämä surullisen kuuluisin elokuussa näkyy WC-pönttö. Niin. Tätä ei voi julkaista. Joo, ensimmäinen elokuussa näytettiin WC-pönttö. Niin kuin siis, se on jotenkin mind-blowing, että okei. Okay, tämä oli nyt se, niin kuin se iso asia sitten. Ei, pienet purot, isot kosket, mitenkäs se menikään. Ja... Mut. Manaaja on varmasti semmoinen elokuva, mikä siis varmaan useimmat ihmiset tuntee niin kuin nimeltä. Siis vaikka ei olisi ikinä nähnytkään, eikä yleensä olisi kiinnostunut kauhuelokuvista, mutta varmaan Manaaja on semmoinen, että niin kuin kaikki on siltä, joo, kyllä mä oon sitä kuullut. Mutta siis elokuvahan on nimensä mukainen, että tosiaan tässä on tämä alkaa sieltä Irakista. Kyllä. Eli tämä oli ihan oikeasti kuvattu se alkukohtaus siellä Irakissa, missä tämä Max von Sydow, eli Father Merrin, on sillä kaivauksella ja löytää sitten, että Bajuzu tämmöisen patsaan. Ja periaatteessa tämä ei oikein liity niin kuin tähän tapahtumiin, mitä tässä sitten tullaan näkemään, mutta se on minusta hyvä tämmöinen prelude, vähän niin kuin tämmöinen niin kuin tunnelman asettaja. Sehän mikä tosiaan pitää muistaa on se, että ensimmäisessä Manaaja-elokuvassahan tällä demonillahan ei ole nimeä, niinkin sanoakseni. Niin se tosiaan on vaan riivaa ja henki. Ja tosiaan, The Devil. The Devil, niinkin sanotusti. Ja tosiaan, totta muuten, joo. Ja Father Merrin tosiaan sillä Irakissa sillä kaivauksillaan sitten löytää juurikin näitä muinaisia sumerialaisia patsaita ja muita. Ja tässä on sen verran tietysti sitoumusta tähän niin kuin varsinaiseen elokuvan tarinaan, että myöhemmin sit siinä, kun tämä manaus on täydessä vimmassa ja voimassaan, niin Father Merrin näkee tämän patsaa siellä, ja se on sitten asia erikseen, että onko se tosiaan tämä kyseinen patsaan demoni, mitä riivaa, ja vai onko se vaan niin kuin Father Merrin käy jonkunlaista kaarta läpi siinä omassa historiassaan, koska hänhän on suorittanut manauksen ennen tätä, ja mikä quote unquote nearly damn killed him, ja niin edes poispäin. Mutta voisiko tämä myös niinku kertoa siitä, tai haluaako tässä niinku William Blätty ja sitten Friedkinin kertoa, että kun se löytyy se patsas sieltä, niin se periaatteessa niinku pääsee vapaaksi se henki sitten. Niinku. Näin se voisi ehkä niinku myös käsittää, mutta tämä ei mitenkään niinku selvästi tässä elokuvassa ilmaistu. Ja se on yksi vahvan elokuvan, varsinkin vahvan kauhuelokuvan, todella tärkeitä elementtejä mun mielestä, että ei selitetä asioita puhki, vaan me nähdään erinäisiä kohtauksia, erinäisiä kuvia, erinäisiä tapahtumia, mitkä muodostaa semmoisen tietynlaisen kaleidoskooppisen kuvan, ja me itse saadaan päättää periaatteessa, että mitä kaikkea täällä nyt sitten todellisuudessa on, että mikä liittyy mihinkäkin, mikä kertoo mitäkin, ja tämä ei kumminkaan mene psykedelian puolelle tämä elokuva, vaan pysyy todella vahvasti realistisessa niin kuin tulkinnassa. Joo, varsinkin tässä niin kuin alkupuolella. Tämä on lähes niin kuin jopa dokumentaarinen otos tästä elämästä, miten se elämä etenee näillä hahmoilla. Ja siis niin kuin, ehkä jopa tällä niin kuin montaasinomainen. Niin kuin näennäisesti esitetään eri arkisia toimia näiden tämän Father Merrin ja sitten tämän perheen, tämän Linda Blairin perheen. Niin limittää. Ja pikkuhiljaa näiden sitten kahden näiden osapuolen tarinat alkaa nivoutua siihen, koska kyllä käy niin ikävästi sitten, että Linda Blair eli Reagan alkaa puhua sitten vähän rumia, ja sitten pikkuhiljaa se huononee se jama, että sängyt hyppii tällä itsestään ja tavarat alkaa lentelee, ja siis niin kuin siellä käy kaiken maailman psykiatria katsomassa, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu, ja lääkärit sitten jossain vaiheessa nostaa, että niinku kädet pystyy, että niinku, okei, hei, en tiedä, tämä kuulostaa typerältä, mutta niinku on semmoinenkin vaihtoehto, että mitä jos soittaisit manaajan paikalle, että ei ollut vielä keksitty Ghostbusters. Kyllä, we're gonna call. Mutta just tämä, että tosiaan kaikki lääkärit on yhtämielisiä siitä, että nyt on kyse psyykkisistä ongelmista. Kaikki tosiaan kasvaimet ja muut vastaavat on tutkittu, ja ei mitään ei löydy, mutta vaan tilaa sen kun vaan pahenee, ja
viimeisenä oljenkortina sitten tosiaan lääkärit tokaisee siinä, että vielä on se yksi keino, että no mitä jos kokeilette suorittaa manauksen, että eihän me nyt uskota siihen, että se toimii niin kuin sillä tavalla, että siellä oikeasti olisi piru riivaamassa, vaan sitä, että kun on kyse itsesuggestiosta ja tälleensä, niin se voisi toimia semmoisena tietynlaisena niin kuin puhdistavana tekijänä siinä mielessä. Että jos se tosiaan mielenvikaisuus on uskotellut itsellensä tämän riivauksen, niin sitten play along, leikitään mukana, tehdään se manaus ja sitten riivaa ja poistuu ja niin edes poispäin. Joo. Ja sittenhän hieman vastantahtoisesti tämä tulee tämä tosiaan toi Father Karras. Karras, eli toi Miller. Jason Miller. Jason Miller tulee sitten paikalle ja tulee toteamaan, että ei saakeli, täällä on jotain mätää Tanskan maalla kyllä. Mutta ei vieläkään ole ihan alussa heti niin kuin vakuuttunut siitä, että onko tämä nyt manauksen arvoinen asia. Mutta pikkuhiljaa alkaa tulee selväksi, että ei tämä ole. Ei tämä kyllä varmaan muuks muutu. Ja sitten kirkkohan lähettää, se antaa luvan tehdä ton manauksen ja myös soittaa paikalla sitten tämän Father Merrinin. Ja yhdessä tuumin he sitten aloittavat tämän manausprosessin ja siinähän sitten loppuvilmi meneekin. Joo, ja siis tosiaan tämähän on siinäkin mielessä hyvin ikoninen elokuva, että ei muuten jäänyt viimeiseksi manauselokuvaksi, sanotaan tällä viisi, että voi pojat, niin kuin rippoffia ja muuta vastaavaa vaikutteenottajaa on kyllä sitten nähty 50 vuoden aikana ja aikaista paljon. Ja joo, kyllä. Yksi mikä mua niin kuin tietyllä tavalla huvittaa joka ikinen kerta, kun näen alkuperäisen manaaja-elokuvan, niin tosiaan mikä erottaa sen kaikista näistä rippoffeista ja omista jatko-osistaankin lajissansa, on se, että tässä siihen manaamiseen suhtaudutaan vilpittömästi tälleen lähtökohtaisesti vähän skeptisesti ja sitten kun se tulee se varsinainen manaaja paikan päälle, niin se on periaatteessa porukan ainoa, joka on niin kuin vilpittömästi sitä mieltä, että no nyt tämä on tätä, että nyt hoidetaan homma maaliin ihan niin kuin by the book niinkin sanotusti ja tälleen, siinä missä jokaisessa muussa se on aina automaattisesti jep. Siinä tytössä on piru, ruvetapa riivaa. Joo, joo. Ja puhumattakaan näistä miljoonista spoofista, mitä tää on niin kun poikinut sitten, kyllä, että kyllä. Manattu mikä manattu ja kaikkea scary movie, missä on näitä kohtauksia, niin niitä riittää kyllä. Mutta siis kyllä mä sanoin, että tää on siis Friedkinin elokuva, tää on se aito alkuperäinen ja tää on niin kun se luonnollinen paikka, mistä kannattaa aloittaa, jos haluaa alkaa katsomaan manauselokuvia. Juurikin näin. Tietysti kyllä varmaan niin kun, nykykatsojille, nykyvesseleille, joka on tottunut näihin joku Nunna-elokuva, mikä nyt pyörii, Nunna kakkonenkin pyörii tuolla elokuvateatterissa, niin varmaan tottunut vähän nopeampaa tarinan kuljetuksen. Niin tähän etenee aika verkkaisesti kyllä. Että siis tämä ottaa niin kuin todellakin rauhallisesti oman aikansa tämän tarinan kehittelyssä ja sitten niin kuin panostaa niin kuin nämä kaikki niin kuin nämä shokkiefektit sitten sinne ihan viimeiseen näytökseen kyllä, että niin kun, ja siis mun mielestä se on oikein onnistunut rakenne tässä, koska se tekee sitä niin paljon sitten niin kun palkitsevamman ja niin kun tehokkaamman siitä, sit kun alkaa oikeasti tapahtua, että niin kun kaikki nämä Dick Smithin maskeerausefektit ja aivan huippuluokkaa. Helvetin ihan. Sentään, että niin kun Dick Smith oli siis niin kun 70-luvun niin kun siis go to guy. Periaatteessa kukaan muu ei tehnyt tämmösiä niinku niitä tämmösiä blutter-efektejä, siis että iho paisuu tai niinku just tämmösiä groteskia niinku kasvomeikkausefektejä ja kaikkea niinku luodinreikiä, niin siis kyllä. Ei ollut ketään muuta. Dick Smith yleensä soitettiin paikalle niinku taksikuskiin ja kummisetään niin kaikkea tällä. Ja mun mielestä tää on niinku sen niinku sen töistä niin kuin varmastikin 70-luvun osalta niin kuin se ikonisin kyllä. Niin on joo, se on niin kuin ihan vilpitön taidon näyte siinä suhteessa, että efektit on sitä luokkaa, että niitä oikeasti tänäkin päivänä harjaantumaton silmä joutuu kahtomaan oikeasti muutamankin otteeseen, että miten vidussa tuo on tehty. Ja niin. Siis se kertoo mun mielestä aika paljon siitä, että elokuva ei näytä oikeastaan mistään kohdasta 50 vuotta vanhalta, ei, vaan se on niin kuin siinäkin suhteessa
kestänyt aikaa ihan suunnattoman paljon, ja efektit ovat varmasti yksi merkittävä joo. syy. Ja siis kaikkihan tässä filmissä on tehty niin kuin on camera, tiedätkö? Kaikki tämä Linda Blair leijuu ja sängyt leijuu ja tällainen, ne on kaikki kuvattu niin kuin kameralla. Ja mä voin kuvitella, että niin kuin näyttelijän, en mä nyt epäile, etteikö Max von Sydow tai Jason Miller pystyisi niin kuin vakuuttavasti näyttelemään muuta, mutta niin kuin, kyllä se varmasti helpottaa näyttelijän työtä, jos pystyt näkemään sen siinä, että Jumalan kautta likka lentää saakeli. Kyllä, ja siis niin. Se tuosta tehostepuolesta pitää sanoa myös, aina muistetaan kaikki nämä tosiaan päänpyörimiset ja spider-valkit ja muut vastaavat. Plus oksennusefektit. Oksennusefektit ja muut, mutta tota, yksi semmoinen niin kuin elokuvan kerronnallisesti aika merkittäväkin efekti, mikä tässä elokuvassa on, on se, että Max von Sydow on saatu näyttämään ihan niin kuin vakavasti otettavasti tosiaan yli 70-vuotiaalta mieheltä. Ja siinä tietysti von Sydowin hieno näyttelijän työkin on isossa osassa, en mä sitä sano, mutta tosiaan se, että se on hyvä muistutus siitä, että loistavat efektit ei aina ole vain ja ainoastaan gore- tai shokkiefektejä, vaan ihan vaan tehosten maskeeraus tarinankerronnallisena elementtinä, niin huippuluokkaa. Joo. Ihan huippuluokkaa. Mä sanoinkin Jerelle, että niinku, siis kun tää oli varmaan ensimmäisiä, missä mä niinku tiedostin henkilön nimeltä Max von Sydow, kun mä näin tätä, niin sit mä ihmettelin sit myöhemmin, mä katsoin jotain niinku uudempaa filmia. Hetkinen, toi jätkä oli 70-vuotias varmaan manaajassa. Miten se nyt on saatu näin nuoren näköiseksi sitten tällään 80-luvun leffassa tai jotain tämmöistä niinku vastaavaa. Ja mikähän siinä muuten on saatana, että niinku, sitten vuonna 2010, kun tuli Prometheus, niin miten siinä ei ole pystytty saamaan tota... Se on hyvä kysymys. Sitä sanoin, kuka toi näyttänyt, Weylandia näyttää. Guy Pearce, niin siis se on niin tyhmän näköinen. Niin se näyttää, että se on maskeerattu vaan näin. Aika lailla. Mut joo, palataan manaajaan ja siis niinku maskeeraus, kuvaus, näyttelytyö varsinkin. Ellen Burstyn sai se Oscarin tosiaan tästä. Ja... Oscar ehdokkuuden, ei voi. Eikö se ollut? Joo. Se olisi kyllä ilman muuta ansainnut. Ja tiedätkö kuka muu ainakin on saanut Oscarin? No Linda Blairistähän siis on aina herra puhuttu. Jumala. Ja siinä tulee niin kuin... tämä iäisyysdebaatti siitä varmaan syy aika lailla, minkä takia hän ei sitä sitten saanut. Oli nimenomaan tämä, että hänen äänityöskentely hän teki tämän Mercedes... En nyt muista sukunimeä hatusta heittämällä, mutta tämä ääninäyttelijä, joka tosiaan hoiti nämä kaikki demoniset äänet ja muuta vastaavaa. Ja, fuck me! Ja tosiaan siitä tuli sitten tämä debaatti, että kumpi näistä kahdesta nyt loppujen lopuksi sitten on sen isomman työn tehnyt. Ja tämä kyseinen näyttelijä hän oli sitten myös elokuvan julkaisun jälkeen ihan loputtomissa jatkuvissa oikeustaisteluriidoissa Friedkinin ja tuotantoyhtiön kanssa, koska ne eivät oikein mielellään suostuneet myöntämään sitä, että hänenkin panoksellaan saattoi olla jonkunlainen merkitys. Joo, muutakin mielenkiintoista taustalla on pyörinyt tässä, että siis sä sanot, siinä se leikkaussali, yksi niistä statisteista siinä. Joo. Sehän on oikein elämän sarja murhaaja, että mikä sen joo. nimi oli? Patrick? Paul Bateson vai mikä se oli nimeltään? Ja... Bates Hotel. Bateson hotelli. Mutta jos hänestä tämmöinen hassu anekdootti siinäkin mielessä, että tosiaan niin hänhän siis käsittääkseni vasta elokuvan teon jälkeen syyllistyi näihin sarjamurhailuihinsa. Ja mitä hän harrasti oli muun muassa se, että hän siis iski gay-miehiä klubeilta ja sitten tosiaan heitä murhasi ja tästä myöhemmin sitten eräänkin inspiraation kautta sai alkuunsa elokuva Cruising, jonka myöskin ohjasi William Friedkin. Tämä on jotenkin niin blows my mind, että siis jos toi tämä tarinakuvio olisi jossain filmissä, se on liian uskomatonta, että ei noin voi oikeassa elämässä tapahtua. Ja tässä sitä ollaan. Nyt kun katsoin tämän pitkästä aikaa, katsottiin tuossa, niin tämä Lee J. Cobb, joka näyttelee tätä poliisia, millä on oikeastaan aika pieni rooli tässä. Mutta nyt pistin merkille, se on mun mielestä hauska yksityiskohta siinä, että se niin kun on sellainen leffafriikki kyllä tässä. Ja kyllä. Se tuo jotenkin sellaista realismia ja lämpöä tämmöiseen hahmoon, mikä yleensä voisi olla niin kuin tosi tämmöinen puiseva ja tällä. Mutta tässä se toimii kyllä hauskasti. Joo, ja se, että miten hän niin kuin tosiaan vitsailee näiden muiden kanssa, että lähdetkö kahtomaan humisevaa harjua? No, ketäs siinä näyttelee pääosissa?
Lucille Ball. No, mä oon saattanut nähdä. Mä oon nähnyt sen, varmaan ikinä sitä juttua. Niin. Ja sehän oli niinku, mehän katsottiin siis katsojat, niin katsottiin tästä Blu-raylta, Scandi Blu-raylta, ja tiedän kyllä, on tulossa 4K Ultra HD, mutta tätä nauhoittaessa niin semmoista ei ole vielä kerennyt ilmestymään. Mutta katsottiin tästä tämä Director's Cut, eli The Version You've Never Seen, eli mikä tuli sitten 99 tai 2000. Siinä vuosituhannen taitteessa. Joo, niin sehän tuli Suomessakin ensi iltaan sitten, tai uudelleen ensi iltaan, ja se on itse asiassa se on joku 10 minuuttia pidempi kuin tämä Theatrical Cut. Mitäpä tuo olisi, siis, joo, 10 minuuttia. Joo. Se vähän muuttaa tapahtumia, lisää kohtauksia, muun muassa niin kuin lisää tämän poliisin kohtauksia, varsinkin siellä lopussa, ja plus, että se lisää sen hämähäkkikävelyn, mikä aikaisemmin, efektiotos, mitä ei aikaisemmin ollut käytetty sen takia, koska Friedkin ei tykännyt siitä, että siellä niin näkyy niitä, tiedätkö, niitä vaijereita, mikä piteli sitä näyttelijää. Kuka se nyt ikinä olkaa se stunt-näyttelijä, joka pystyy kävelemään tuolla lailla. Joo. Niin, mutta sitten nykyään, tai sitten siinä 2000-luvun taitteessa, niin nämä pystyy sitten niin tällään digitaalisesti poistamaan nämä wiret, niin se sitten soveltu tähän. Plus että se, että niinku tämä Version You Never Seen, niin sehän on ilman muuta niinku tämä William Peter Blatty suosittelema versio, koska niinku se, siitä oli poistettu se portaissa tapahtuva dialogi, missä nämä papit puhuu siinä manauksen välissä, ja se oli niinku jotenkin sille se niinku tosi kova paikka, että vittua sä leikkasit tämän, ja kuulemma niinku verisesti loukkaantui siitä, mutta myöhemmin heistä tuli taas kavereita, kun se oli palautettu kyllä, sitten, kyllä. Sitten tähän, ja kyllä tämä hyvin jouhevasti toimii direktoissa, kun pidempi pituus ei näy. Ei todellakaan kyllä, että on iloinen, että tämmöinen versio on sitten olemassa, ja siis sitähän on vielä biifattu sitten näitä erilaisia ääniefektejä tuossa, minkä huomaa kyllä tuossa, kun katselee monikanavasysteemitä. Ja siihen, missä mä nyt oikein varmaan, siis kun lisätty niitä semmosia NS-subliminaalisia efektejä, että niinku näkyy se Pazuzu, tai no, The Demonin naama näkyy siellä jossain pimeydessä tällään, niin vähän hetän mess. Siis siitä keskusteltiin tuossa elokuvan aikana, että onko ne niinku tarpeellisia silleensä, että osa niistä on mun mielestä on, joo, erittäinkin tarpeellisia. Et siellä on muun muassa yksi tämmöinen, että kamera on Reaganin huoneessa ja kuvataan sieltä ulospäin, kun tämä hänen äitinsä Chris on siellä käytävässä kävelemässä. Ja tosiaan tämä demoni patsaan kuva piirtyy varjoihin siihen, joo, seinälle. Se on, ja tämmöiset kaikki, niin ne on oikein hyviä pieniä lisiä, mutta sitten just tyyli yhtäkkiä liesituulettimeen niin ilmestyy on demonin kuva. Niin se on vähän niin kuin, vähän bit too much. Se sitten oli siinä. Selvä. Niin. Siis niin kuin, olisi vaan ottanut sen pois. Niin. Mutta sanotaan näinpä, että jos niin kuin elokuvan ainoat, mä en siis keksi mitään muuta kritiikkiä koko elokuvasta muuta kuin tosiaan nämä pienet asiat, niin olkoon hyvänen aika, kaikki muu on niin timanttia, että menee, ostan. Ja sittenhän semmoinen hauska kanssa juttu tässä on se, että Mike Oldfieldin Tubular Bells. Kyllä, mikä aina niin kuin ikoninen Tubular Bells. Niin, jostain syystä aina muistetaan mainita, että se on tämän elokuvan teemabiisi, vähän niin kuin Halloweenissa on. Niin tässä on No joo. Mutta niin kuin siis pointti on se, että siis se biisi hädin tuskin soi tässä filmissä. Mä laskin kolme kokonaista kohtausta, niin, ja yksi niistä oli semmoinen, missä se kuului selkeästi. Kaksi muuta oli tälle, että vähän niin kuin, okei, pistä vähän musiikin pois. Kyllä, siis todella häilyvästi taustalla, ja korkeintaan 2-3 sekuntia kuuluu, kunnes rupeaa tapahtumaan jotakin ihan muuta. Niin ei siinä mitään, on se ihan helvetin hieno tunnusmusiikki tälle elokuvalle, ja ylipäätään kappaleena loistava. Se on aivan mahtava. Kannattaa. Hyvin erilainen kuin se, mitä voisi kuvitella sen olevan tämän perusteella. Joo, sanoinkin just edelleen, että sen ekan kerran, kun mä kuulin sen oikeasti kokonaan sitten, että kun tästä se oli tuttu, ja sitten mä kuuntelin sen kotona, että wow, tää on aika eeppinen biisi. Aika paljon laajempi tapaus. Joo, kyllä. Ja mun mielestä se olisi voinut kyllä ihan hyvin soida sen lopputeksteissä. Tässä niin kuin Directors kuten, koska no siihen aikaan, kun tää on tehty, 73, niin ei se silloin varmasti ole mikään niin kuin juttu ollut, mutta niin kuin siis siitä on varmaan tämän myötä tullut tosi ikoninen. Niin joo, ja siis se tarinahan kulkee, että miten se päätyy ylipäätään tähän elokuvaan, oli se, että
että Manajan äänileikkausta oli oltu ilmeisesti tekemässä studiossa ja Friedkin oli siellä sitten sattunut löytämään, koska samaisessa studiossa oli tehty, levytetty sitten tätä Tubular Bells-levyä ja löytänyt sen sitten sieltä ja tullut siihen tulokseen, että onpa muuten kivaa kuulla, että otetaanpa pätkä tuosta. ihan niin kuin, näin vahvasti suunniteltu juttu. Kyllä. ja elokuvahistoriaa syntyi siihen. Loppuhistoria. Ja loppuu historia. Väitän, että Mike Oldfieldin ura ei ole varsinaisesti ainakaan kärsinyt siitä. Ei varmaankaan, ei todellakaan ole kyllä. Sitten hei, tässä on toista historiaa, eli suomalaista videokeräilyhistoriaa, eli tässä on justiin tämä Manajan VHS-versio vuokrakasettina, ja tämähän oli pitkään sillä lailla, että tämä oli K18, aina ihan kuulee videolain loppumiseen asti, että tätä yritettiin 99 tuoda uudestaan, kun tuli DVD, theatrical cuttia, niin ei mennyt läpi silloinkaan vielä. Ja tässä on kuulemma semmoinen VHS-nauha, jossa aikanaan maksettiin peräti 1000 markkaa vai 1500 markkaa, joku semmoinen. Mutta nämä on nykyään kyllä niin kuin aika kohtalaisen harvinaisia nämä kyllä, koska siis varsinkin tämä munkin kappale on siis se on liian huonossa kunnossa, kun nämä näitä Akva-paskoille aikanaan näitä printattu sitten, että niin kuin jos on, löytyy hyvä kuntoinen tämmöinen Manaaja, niin vieläkin hyllyssä, joka toimii, niin siinä on kyllä hyvä löytö. Mutta siis puheen ollen elokuvasensuurista, niin siis tämähän oli jälleen kerran näitä kummallisia lukuja suomalaisessa elokuvasensuurissa, eli kun tämä tuli Tapanin päivänä 73 USA:ssa, niin vasta sitten, oliko se toukokuun lopulla sitten 74, eli melkein puoli vuotta myöhemmin sitten tuotiin elokuva tarkastamaan. Alun perin alettiin K18 ikäraja ja sillä ehdolla, että leikataan se kohtaus, missä Reagan on siinä sairaalalaitteessa. Se, joo, siis se on magneettikuvauksessa. Niin, eli kun siinä, se on aika näästi kohtaus. Joo, sille tehdään tämä katetri tänne valtimoon ja siinä näytetään se itse toimenpide tosi niin kuin kliinisen tarkasti. Just. Ja sitten vielä ne valtimon verenpurskaukset sieltä, just kaikkea tämmöistä. Eli sieltä tulee tämmöinen hyvin ja lääketieteellinen kohtaus. Toihan muuten oli se kohtaus, kun mistä niinku sitten markkinamiehet räpakon toisella puolella otti kaikki niinku volyymit irti. Eli kyllä, ihmisiä oikeasti niinku alkoi voimaan pahoin ja pyörtyilee ja juokseen pois elokuvateatterista. Mutta se ei ollut mitään niinku manauskohtauksia, vaan se oli nimenomaan tämä kohtaus. Tämä niinku hyvin yksityiskohtaisesti ja kliinisen tarkasti kuvattu tämä kaulaan katetrin pistäminen systeemi, niin kyllä se oli se, mikä järkytti katsojia ympäri ämpäri ja myös valtion elokuvatarkastamo. Sitten toinen kohtaus, mikä ne vaatii, että poistetaan, on tämä Fuck Me Jesus, eli Crucifilla masturbointi. Eikä se oikeastaan masturbointi, siis se niinku lyö. Puukottaa itseään suoraan sinne. Niin, puukottaa. Mun mielestä vähän virheellisesti ehkä niinku labeloidaan masturbaatioksi sitten. Niinku. Se sanotaan näin päin, että puukottaa itseään pillan. Kyllähän se senkin määrän tietyllä tavalla näin saatanallisessa mielessä täyttää. Mutta joo, nämä kaksi piti poistaa ja sitten vielä kummallisena yksityiskohtana elokuvatarkastelma määritteli, että saa esittää vain sillä ehdolla, että tätä ei markkinoida skandaalinomaisesti, mutta mitä se tarkoittaa, sitä me emme tiedä, mutta ilmeisesti ettei voi niin kuin, tulkaa katsomaan raaimmat manaukset. Jotain tämmöistä. ei houkutella ihmisiä katsomaan elokuvaa eksploitatiivisesti. Niin. Kyllä. Mutta sitten tämä meni heti valitukseen elokuvalautakunnalle sitten ja hehän antoi päätöksen heti pari päivää myöhemmin sitten ja sanoi, että K18 leikkaamaton versio, mutta sillä ehdolta pidetään vielä tämä, että ei saa markkinoina härskisti eksploitatiivisesti. Ja siis se on niin kuin ainoa kerta, mitä mä tiedän suomalaisen elokuvasensuurin historiassa, että näin on määrätty millekään elokuvalle. Että niin kuin onhan se vähän weirdly specific, että siinä suhteessa en ole yhtään yllättynyt, että ei ole toista heti tulossa mieleen. Arvosan. Kyllä se on viitonen, hei. Joo. Ei sitä tarvitse keskustella. Eipä kai. En mä oikein. Siis niin kuin oli siellä ne pienet pirunnaamat, eli ei, niin se on vitoa. Mutta niin kuin siis lajityyppinsä valio. Sanotaan näin. Mm. Onko tämä mun suosikki kauhuelokuva? Ei ole. Onko tämä mun suosikki elokuvia kautta aikaa? No ei kyllä oikeastaan. Kyllä mä mieluummin katson Kummisetä tai Alienia. Mutta niin kuin siis tämmöisessä niin kuin periaatteessa niin kuin
katoliskristillisessä ja manauselokuvassa, niin kuin tämmöisessä uskonnollisessa kauhuelokuvassa. Tämä on kyllä aivan niin kuin se, vittu varmasti paras. No, kyseenalaistamatta. Niin. Se on se, mitä ne kaikki muut kopioi, niin kai se on pakko olla se paras. Joo, kyllä. Eli 5 tähteä täältäkin. Ja tämähän sai sitten hirveän liudan jatko-osia sitten. Että seuraavaksi menemme katsomaan sitten John Boormanin elokuvan Manaaja 2 luokio. Mutta ensimmäisen Manaajan jälkeen sitten oli vääjäämättömättä tulossa Manaaja 2, eli John Boormanin The Exorcist 2, The Heretic sitten. Tämän me katselimme tästä Shout Factorin levyltä, ja olemme niin kovia elokuvan eksperttejä, niin katsottiin sekä Original Cut, eli se mikä aikanaan tuli ensin elokuvateattereihin, ja sitten korjattu versio sitten, mitä tässä lukee, että Original Home Video Cut, niin molemmat katsottiin ihan perä perään, jotta voimme paremmin puhua tästä elokuvassa sitten. Kyllä, ja tämä Home Video Cut, sehän on tarinan mukaan John Boormanin NK Director's Cut tästä elokuvasta. No, ehkä me voidaan sen verran hypätä ajassa eteenpäin, että eihän se nyt varsinaisesti pelastanut tätä elokuvaa. Joo, ei. Siis tämähän on, tämän mainehan on se, että tämä on helvetin paska jatko-osa. Ja siis se ei ole mitenkään kyllä väärä maine. Kyllä, tämä on helvetin... Eikä edes paska jatko-osa, vaan aika paska elokuva. Ei Jeesus perkele. Ja varsinkin tällään, kun on katsonut peräkanaa, niin se huomaa siitä sen, että mikä tässä nyt mättää. Mutta jos lähdetään nyt alusta, eli tässähän meillä on uusi hahmo sitten. Meillä on isä Philip Lamont, jota näyttelee Richard Burton sitten. Ja se sitten tutkii, että mitä isä Merin tapahtukin sitten. Onko se Vatikaani käskystä sitten tutkimassa? Kirkko tosiaan haluaa pyytää isä Lamontin paikan päälle selvittämään, että minkä takia isä Merrin kuoli. Ja tämä suurin syy tähän on se, että on alkanut kulkea ilkeitä huhuja, että isä Merrin ehkä saattoi olla saatanan palvoja ja sen takia hän kuoli epäilyttävissä olosuhteissa. Tässä oikeastaan tämä on yksi semmoinen isoimpia käännekohtia näiden kahden version välillä siinä suhteessa, että tämä teatteriversio, minkä todennäköisesti suuri osa, jotka ovat nähneet elokuvan, niin ovat nähneet sen. Tämä on aika sekaava, sanotaanko näin päin. Jos ei tullut aikaisemmasta videosta jo selvälle, niin Manaaja elokuvien historia on sangen sekaava. Siis tosiaan, tämä on varmaan elokuva, tai ainakin amerikkalaisen mainstream-elokuvahistorian ainoa tämmöinen niin kuin pitkäjuokseinen sarja, missä jokaisesta elokuvasta on tehty vähintään 2 eri versiota. No, kyllä. Ykkösestä on tehty tosiaan teatteriversio ja sitten The Version You Have Never Seen Before ohjaajan versio. Kakkosesta on tehty tosiaan tämä teatteriversio ja sitten tämä ohjaajan versio myöskin. Kolmosesta on tehty teatteriversio ja The Legion-versio. Nelosesta on tehty tosiaan Paul Schraderin Dominion ja sen jälkeen Rennyn versio. Tämä on versioita niin sanotusti up the ass kyllä, kun alkaa Manaaja katsoa. Joka vitun ikinen elokuva tästä sarjasta on tehty vähintään 2 kertaa uudestaan. Tosiaan niin saahan nähdä, mitä sitä tulevasta vitosesta sitten tulee. En tiedä. Mutta joo, tämä Father Lamont sitten saapuu tänne New Yorkiin, kun se on sitten, ja siellä on Reagan, eli Linda Blair ensimmäisestä osasta, ja hän käy semmoisessa terapiassa sitten siellä Louise Fletcherin terapiassa, tai hoitaja Nurse Ratchetin terapiassa sitten, eli siellä vähän puidaan tätä, että onko kaikki, tiedätkö, muumit kanootissa? Yes, aika lailla, niin. Muistatko sinä mitään, mitä tapahtui, en muista ja niin edes poispäin. Yhtäkkiä areenalle astui sitten Philip Lamont, joka rupeaa kyselemään Father Merrinin kohtalosta. Ja siinä vaiheessa yhtäkkiä out of the fucking blue,
nostetaan pöydälle tosiaan uusi hieno teknologinen synkronisaattori. Synkronisaattori, tämmöinen valoa heijastava hypnoottilaite. Joo, mikä kuuluu hassuja ääniä ja valoja. Hassuja ääniä ja valoja. siihen on kytketty siihen samaan laitteeseen tosiaan haastattelija ja haastateltava. Vähän niin kuin tälleen Blade Runner henkisesti. Mm. Että annetaan tämän laitteen hypnotisoida, toinen kyselee kysymyksiä ja sen jälkeen saadaan tietää totuus. Joo, kyllä. Ja Philippe Lamont tulee tähän tosiaan kesken kaiken paikan päälle ja ruvetaan keskustelemaan sitten tosiaan isän Merinin kohtalosta ja yhtäkkiä siinä missä ykkösessä oijalauta oli, millä tavalla Basuccio pääsi, tai tämä riivaajahenki, niin. Siinä vaiheessa vielä nimetön riivaajahenki pääsi pieneen Reaganiin käsiksi, niin tosiaan tässä vaiheessa sitten on tämä synkronisaattori, joka vapauttaa tämän demonin, joka tässä elokuvassa tosiaan paljastuu Basuccio-nimiseksi demoniksi, ilmojen demoniseksi kuninkaaksi. Just, niin hän pääsee tähän maailmaan ja alkaa ruveta niittämään sitten omiansa hommia, mitkä jäivät vähän kesken. Ja käy sitten ilmi, että Linda Blair hän ei ollut suinkaan ensimmäinen, jota Pachuchu on tässä aikain saatossa historiassa riivailut menemään. Ja sen jälkeen homma menee monimutkaiseksi. Joo. Eli periaatteessa tämä Father Lamontin, se tähän niin kuin Odyssey ja sitten johdattaa hänet Afrikkaan, jossa sitten käy läpi, että mitä siellä isä Merille tapahtui ja löytyy luuranko sitten ja se oli kuoleminen, ihan typerä kohtaus. Mutta niin kuin siis se, siellä hän sitten myös ymmärtää sen, että siis siellä on tämä, sanotaan afrikkalainen, niin mitä näytteli toi siis James Earl Jones, Kokumo, joka on sitten tämä edellinen manattu ja siis tämä on tämmöinen henkilö, joka auttaa ihmisiä, lääkärismies, joka auttaa ihmisiä. Pikkuhiljaa alkaa palaset loksahtelee sitten kohdalle ja onkin niin sitten, että niin kuin Lamont ymmärtää, että tämä Pazuzu niin kuin nimenomaan haluaa niin kuin tämmöisiä ihmisten parantajia niin kuin aina riivata ja tappaa ne. Kokumo oli parantaja ja sitten elokuvan alussa nähdään tosiaan kohtaus, missä Etelä-Amerikassa tosiaan jossain valtiossa joku parantajahahmo tosiaan joutuu Pazuzun riivaamaksi, jota Lamont yrittää manata. Ja sitten käy ilmi, että no okei, mitenkä pieni tyttö Reagan astuu tähän kuvioon. No hän on ilmeisesti psyykikko. Niin, jonkin sortin parantaja. Hän pystyy psyykikkotaidollaan parantamaan autisteja. Joo, siis niinku, tässä tulee ihmeellisiä asioita niinku tulee tähän. Ja siis vähän niinku tällainen retcon tyylisesti. Niinku, tässä niinku muutetaan sitä, mikä teki ykkösestä hienon. Eli siis tämmöinen selittämättömyys ja tämmöinen, tämä avaa niinku asioita, mitä ei tarvitse avata. Ei ole niin pientä yksityiskohtaa, mikä ei saisi selitystä tässä. Loppujen lopuksi tosiaan tämähän on hirveän mielenkiintoinen elokuva siinä mielessä, että okei, jos laitetaan paperilla, että sulla on näyttelijäkastissa tosiaan Richard Burton, Linda Blair ja Louis Fletcher, Max von Sydow, Paul Henreid, vanha klassinen näyttelijä tosiaan, James Earl Jones, Ned Beatty on käy sillä pyörähtämässä. Sitten sun elokuvan ohjaa tosiaan John Boorman, joka tässä vaiheessa oli jo aika establisoitunut herrasmies. Musiikit tekee leffaa Ennio Morricone. Ja se on jatko-osa yhdelle kuuluisimmista kauhuelokuvista kautta aikain. Niin. How can you fuck that up? Siis tää on kummallinen lähtö. Tällä tavalla. Todella kummallinen lähtökohta. Ja siis nää elokuvan tekijät, they knew they fucked up, koska niinku, tästähän tuli sitten niinku, heti ensi-ilan jälkeen, ne muutti sen versio ensinnäkin lyhyemmäksi. Kyllä. Ja niin lisäsi siihen sen, niinku sen selityksen siitä, sen backstory siihen. Ja vähän muutteli loppua tällä. Mutta niinku, siis täytyy sanoa, mun ihan vittu pakko sanoa, että siis tämä original home video kut on parempi tästä. Se on 8 minuuttia lyhyempi ja siis se niin kuin, se on paljon dynaamisempi tarinan kerronta. Sieltä on karsittu paljon semmoisia niin kuin paljon läskiä ihan, pois niin, just näin. Tosi paljon. Tosi paljon parempi. Okei, se olisi voinut jättää vittuun se introduction. Siis se että kerrotaan se backstory. Ei sitä tarvitse. Se on vielä kerrottu kaiken lisäksi stillikuvilla. Niin. Hyvänen aika. Siis se on niin laiskin mahdollinen tapa ikinä. Stillikuvia ja kertoja äänitaustalle. Vähän niin kuin tulee mieleen joku TV-sarja.
No ne. Joo, siis niin kuin ne kauniit ja rohkeat päivien viemää, ne. Mutta manaajaversiona. Ja myös jostain käsittämättömästä syystä siis se musiikki on muutettu tässä. Tässä on hieno Ennio Morriconen teema, mikä soi tässä jälkimmäisessä versiossa sitten vain niin kuin yhden tai kaksi kertaa. Siis korkeintaan yhden kerran ihan täysin ne. Lopussa. Siis se, tässä teatteriversiossa se soi niin kuin muutamankin otteeseen leffan aikana. Ja don't get me wrong, siellä on myös aika huonoja skoreja siinä välissä kaikkea. Mikä ihme satana? Mitä helvettiä. Mutta siis ylipäätään se, että tämä home video -versio alkaa semmoisella ihan niinku omituisella pornofunkilla. Niin just, siis kummallinen musiikki. Mitä ihmettä minä olen nyt kahtomassa, mana ja kaksi sitten höretik. Selvä. Joo. Ja siis niin kuin toi lienee asiallista myös sanoa, että William Betterblattylla ja sitten William Friedkinillä ei ollut mitään tekemistä tämän elokuvan kanssa. Joo, vaikka siis he olivat projektissa niin kuin alussa mukana. Tarina kertoo, että silloin kun tämä on aloitettu tämä projekti, niin tosiaan heidät ovat ensimmäisenä konsultoitu paikan päälle ja molemmat ovat yrittäneet lähteä rakentamaan sitten kokonaisuutta, että no mitä me voitaisiin tehdä tämän kanssa. Ja koska tuotantoryhmä on silloin tullut heidät mukaan lukien siihen tulokseen, että fuck, mehän ei tästä saada mitään järkevää aikaa. Lähetään haneen ja antaa olla. Ilmeisesti ei annettu olla, sitten vaan homma lähti eskaloitumaan ja kertoo jotakin siitä, että tosiaan Ellen Burstyn ensimmäistä elokuvasta ja Linda Blair, niin tosiaan he molemmat kieltäytyivät toistuvasti osallistumasta tähän elokuvaan. Ja loppujen lopuksi Linda Blair sitten hyväksyi yhden käsikirjoituksen, että okei, tämä on ihan hyvä, mennään tällä. Ja loppujen lopuksi sitä käsikirjoitusta muutettiin noin 5-6 kertaa tämän hyväksymisen jälkeen, ja siinä vaiheessa oli jo liian myöhäistä perääntyä. Joo, ja tuossahan oli tässä Shout Factory-levyllä, niin on Linda Blairin haastattelu, ja se haastattelu alkaa sillä lailla, että se oli erinomainen käsikirjoitus, mikä hän aluksi luki, mutta harmi, että se ei ollut se, mitä me kuvasimme. Että siis tämähän muuttui tosi paljon, tämä oli varmaan semmoinen production hell, niin kuin siinä mielessä, että niin kuin että niin kuin ohjaaja sooloilee, käsikirjoittajat sooloilee ja niin kukaan ei oikein tunnu tietävän yhtään mitään, että mitä tässä tehdään. Mutta hei, otetaan vähän kirkkoviinaa. Valamon luostarin kirkkoviiniä, ehtoollisviiniä auttamaan tästä saatanallisuudesta yli. Joo, kyllä. Siis tää nimenomaan tarvitsee kyllä niinku ryyppyä oikeesti. Siis Manaaja 2 on paska elokuva. Siis näin niinku simppelisti puhuttu. Mikä versio tahansa sä katot, niin se on paska elokuva. Ja siis se on niinku ihan hyvin tehty. Mm. No, tää on ihan hienoja pienoismallityöskentelyä ja sitten tää heinäsirkkatyöskentelyä tällainen. Mutta niinku kun se juoni vaan on niin vitun jotenkin niin vitun lame ja siis semmonen, se ei oikein tunnu löytävän niinku ensimmäisen tunnin aikana niinku mitään punaista lankaa, että mihin tää niinku, mistä tää edes kertoo tää elokuva. Sitten tuntuu, että siinä on niinku se on se Reaganin tarina ja sitten siinä on tää Father Lamontin tarina. Miten tämä Farther Merrin niinku sopii tähän niin, kaikkeen? Se on todella sekaavaa. Miksi edes on tämä? Niinku, siis koska filmin lopputulos on se, että Father Merrin se joutuu Pazuzun valtaan ja sitten siellä otetaan se viimeinen manaus yhteenotto sitten. Mutta niinku, periaatteessa niinku, tämä ensimmäinen tunti, niin ei se yhtään niinku, petaa semmoista. Ei se, vittu, kun se pyörii vaan niinku, on niinku, ihan niinku turhissa asioissa. Se pääsee, ja ylipäätään tässä elokuvassa niin tosiaan tämä ohjaajaversio, mikä tosiaan sitten jälkimmäisenä katsottiin, niin tosiaan kun sieltä oli tosi paljon leikattu sitä läskiä luiden ympäriltä pois ja niin edes poispäin, niin se ei parantanut elokuvaa, se ei tehnyt sitä hyvää elokuvaa, mutta God for Pizza teki sitä ainakin niinku siedettävämmän katsoa. Joo, et kyllä. Jos niinku näistä kahdesta versiosta voi niinku mukamas valita, niin mieluummin se. Ikävä kyllä sitä versiota ei ole ilmeisesti julkaistu ihan hirveän laajasti, vaan se mikä yleisesti on julkistettu, niin on nimenomaan tämä pidempi tervanjuonti nälkävuosi versio, mikä enti sitten onkaan. Ja jos näille kahdelle versiolle pitäisi niinku ihan vilpittömästi tähtiä ruveta antamaan, niin pidempi versio 1 tähti. Joo. Ja tämä lyhyempi versio 1,5 tähteä. 1,5. For the effort. Joo. Ja on ihan samaa. Ja mikä tässä pitää minun mielestä muistaa on nimenomaan se, että tämä ei ole edes niin kuin
niin surkea, että se on hauska. Ei elokuva. Niin. Ei tämän parissa ole hauskaa. Niin tämä on lähinnä vaan silleen tosiaan vitunmoista kärsimystä. Joo, ja mä vielä lisään tuohon se, että niinku, tällähän on vähän semmoinen maine, että tämä on semmoinen what the fuck film, vähän niin kuin Star Jardos. Mutta niin. Ei tämä kyllä mun mielestä ole. Ei, siis tämä on vaan tylsä ja pitkäpiimäinen. Ja siis, siinä on kummallisia juttuja. Mä annan sen James Earl Jonesin tiikerikarjasu ja sitten nämä kummallinen fiksaatio heinäsirkkoihin ja tällainen, mutta ne on outoja juttuja, mutta ne ei valitettavasti, ne ei ole kauhean viihdyttäviä juttuja. Joo. Se ei yhtään edistä tätä elokuvan niinku seuraamista kyllä niinku taikka tässä elokuvassa niinku selkeästi John Boormanilla on jonkunlainen juxtapositio siihen, että niinku moderni teknologia on niinku tämän maailman saatana. Heinäsirkat. Että niinku tosiaan niinku vitsaus, eli tosiaan täällä on näitä hypnoosimasinoita ja on sähköisiä liukuovia paikoissa, missä niitä ei ehkä pitäisi olla. Ja sitten meillä leikataan niinku rinnastuskuvia heinäsirkoista lentämässä ja sitten suurin piirtein samanlainen kuva lentokoneesta, joka vetää laskutelineet sisään ja on rajattu eksaktisti samalla tavalla. Tämä on niinku selkeästi jonkunlainen statement, mutta onko tämä niinku järkevä statement? Ei. Ei oikein mistään kohdasta. Sen kaiken tauhkan alla on varmasti joku pointti, mutta Herran Jumala taivaassa se ei tule järkevällä tavalla läpi. Joo, ei todellakaan, että puolitoista tähteä. Puolitoista tähteä, mennään sille. Mutta hei, seuraavaksi sitten tuli... Kuule Ville, hommahan on sillä tavalla, että niin kuin mä aikaisemmin menin tuossa mainitsemaan, että Manaaja-elokuvasarjahan on sellainen sarja, että jokaisesta osasta on tehty tosiaan vähintään kaksi eri versiota. Ne. Kakkonenhan on sellainen elokuva osa tästä sarjasta, josta on tehty 3 versiota. Ui. En olekaan ikinä nähnyt The Nint Configuration. 9 aisti näin suomennettuna ja niin edes poispäin. Hommahan on sillä tavalla tosiaan, että William Peter Blattin kirjasarja, eli Manaaja, ja tosiaan sitten tämä 9 aisti ja 3. Legioona, niin tosiaan nämähän muodostavat tämän kirjasarjatrilogian Manaaja-sarjasta. Niin. Tämä elokuva, Ninth Configuration, on tosiaan William Peter Blattin ohjaama elokuva. Se on eka leffa. Ja ensimmäinen ohjaama elokuva, ja tosiaan joka perustuu nimenomaan Manaaja 2 kirjaa. Eli tämä on, quote unquote, se virallinen Manaaja 2, näin niin kuin tarinallisesti. Eiköhän mennä katsomaan. Mennään katsomaan. Captain Cutshaw Benson. In order for life to have appeared spontaneously on Earth, there first had to be hundreds of millions of protein molecules of the ninth configuration. Jaha, sitten oltiin katsomassa sitten tämmöstä kuin The Ninth Configuration, joka on ohjannut William Peter Plattu. Ja hei, Jere, niin selitäpäs nyt vähän, että mikä tää historia tässä, miten tää liittyy nyt Manaajaan sitten? Niin? All right, ottakaapa mukava asento ja yrittäkää pysyä mukana. Hommahan menee siis tosiaan tällä tavalla, että vuonna 1966 William Peter Blatty kirjoitti tosiaan novellin tai kirjan nimeltä Twinkle Twinkle Killer Kane. Ja tämä oli siis tosiaan kauan ennen esimerkiksi Manaaja-kirjan kirjoittamista, joka on kirjoitettu muistaakseni 71 tai jotain tätä luokkaa. Korjatkaa sulle väärässä, mutta se oli 71. Jotain niitä luokkia, ja silloin jo aikanaan, kun Blatty sitten tosiaan tutustui William Friedkinin kanssa, niin Blattyhän tyrkkäsi nimenomaan tämän Twinkle Twinkle Killer Kane -kirjan hänelle, että mitäs olisit Billy mieltä, jos tehtäis tästä filmiä. Ja Friedkinhän oli sitten asiasta suoksenkin innostunut, että vitu hyvä story, joo, ehdottomasti tää tarttis saada leffaksi, ja ruvetahan pitsaamaan sitä eteenpäin ja niin edes poispäin, mutta kuinka ollakaan, yksikään studio ei kiinnostunut. Tämä pitää muistaa, että tämä on siis aikaa ennen French Connectionia. Joo, 60-luvun loppua, 70, ihan vuotta 70. Niitä hoikkia kuitenkin, mutta ennen French Connectionia, ennen kuin Friedkin oli niin kuin silleen varsinaisen establisoitunut nimi. Ja tosiaan, no ei mitään, hommahan jäi sitten jäihin siinä, ja loppujen lopuksi sitten Blatty kirjoitti Manaaja-kirjan
Ja hirveä hitti. Hirveä hitti, ja siinä vaiheessa oli French Connectionit, muut vastaavat pinnalle, ja sitten tosiaan Manajaa ruvettiin tekemään, ja yllätys yllätys, siitäkin tuli hitti. Ja tämän jälkeen sitten tästä innostuneena, niin Blättyhän sitten tosiaan rupesi tuusaamaan ajatusta siitä, että mitäpä sitä suotta hyvää tarinaa jättämään siihen, että tehdään Manajalle henkistä jatkoa sitten. Ja hän otti tämän vanhan Twinkle Twinkle Killer Kane -kirjan sitten käsittelyyn uudestaan ja kirjoitti sen kirjan uusiksi, lievästi muokatellen sieltä sun täältä, ja julkaisi sen sitten nimellä The Ninth Configuration. Joo. Ja tosiaan teki tämän kirjan nimenomaan tämmöisenä henkisenä jatko-osana Manaaja-kirjalle. Ja tosiaan sitten tosiaan siinä vaiheessa rupesi sitten pitchaamaan tätä ideaa, että no jos kerta Manaaja oli hitti, niin tottahan te nyt Manaaja 2 haluatte nähdä elokuvana, mulla olisi tässä kirja, tehdäänkö, ja niin edes poispäin. No studiohan sitten studiot olivat sitä mieltä, että no ehkä me tehdään jotakin muuta, ja niin edes poispäin. Ja tästä sitten Blätty enemmän tai vähemmän suivaantuneena päätti sitten jossakin vaiheessa aikaa myöhemmin, oliko vuonna 80, niin muistaakseni 80, joo, niin masinoida sitten tämän Ninth Configurationin itsenäisenä elokuvana pihalle. Joo. Ja vielä tänäkin päivänä pysyy kannassaan, että tosiaan tämä on se aito Manaaja 2. Ja loppujen lopuksi tosiaan me voidaan varmaan sen verran nyt tässä vähän hypätä eteenpäin, että kerrotaan, että yhtälö tosiaan Manaaja 1 sekä kirjan että elokuvan ja sitten tosiaan Ninth Configuration -kirjan sekä elokuvan välillä on tasan tarkkaan se, että molemmat käsittelevät uskoa erinäisissä muodoissa ja uskon puutetta ja kyseenalaistamista. Ja ainoa tämmöinen niin kuin konkreettinen yhdistävä tekijä on sitten tosiaan Ninth Configuration-elokuvan toisessa pääosassa Scott Wilsonin näyttelemä kapteeni Kershaw, mikä sen nimi tulikaan, niin joka on astronautti, joka on tosiaan ollut NASAlla lähdössä kuuhun ja juuri ennen laukaisua on sitten tosiaan saanut hermoromahduksen, että ei vittu, ei muuten lähetä, ei missään olosuhteissa, ja menettänyt järkensä. Ja as it turns out, niin kapteeni Kershaw on tosiaan sama herra, joka Manaaja-elokuvassa nähtiin juhlissa, jossa tosiaan Reagan tulee yläkerrasta ja tokaisee vaan hänelle, että you're gonna die up there. Ja tosiaan tämä on se varsinainen niin kuin yhdistävä tekijä näiden kahden tarinan välillä. Ja tosiaan ylipäätään sitten varmasti valveutuneimmat teistä herättää tämän kysymyksen, mutta hetkinen, eikös Manaaja-kirjoja ole 3? On. Kolmas kirjahan on nimeltään Legion, ja sehän on sitten tosiaan tulossa. Blätty itse tosiaan vääntänyt Manaaja 3 elokuvaksi, ja palaamme siihen sitten myöhemmin. Ja voidaan sanoa jo tässä vaiheessa lievä spoileri etupeltoon siinä suhteessa, että yhtäläisyydet Legiona-kirjalla, alkuperäistarinalla, on Manaaja-kirjan ihan yhtä löyhät kuin periaatteessa Ninth Configurationillakin on. Mutta joo, siis niin kuin tällään lainatakseni Riksiä, Murtaukia, Lethal Weapon -elokuvista, Pretty Thin. Eli siis tämän sisällyttäminen tähän elokuvien ekspertin jaksoon, niin tämä on tosi Pretty Thin, mutta niin kuin, siis meidän pointti on, kun tietenkin katsoo elokuvia, siis niin kuin vetää niitä nippelitietoja sieltä esiin, ja tämä oli siinä mielessä hieno entry tähän, koska niin kuin, mä en ainakaan tiennyt tätä, että tämä Ninth Configuration -elokuva, mitä en ole varmaankaan ikinä nähnyt aikaisemmin, ainakaan muista, niin, että täällä on minkäännäköinen yhteys sitten tähän. Mutta tietysti William Peter Blatty, hän tietää varmaan paremmin tämän asian. Mutta niin kuin, jos nyt sitten itse elokuvasta puhutaan, eli siis tämähän on vähän niin kuin tämmöinen yksi lensi yli käenpesä -juttu, että se on semmoinen linna, keskellä ei mitään, missä pidetään tämmöisiä hulluja sitten, ja se on tämmöinen kokeellinen hullujen huone sitten. Vietnamin sodan PTSD, tämä on kärsiviä sotilaita, jotka on tosiaan, joita epäillään valtion puolesta, että
on muuten aika sattuvaa, että just semmoisissa tietyissä kriisihetkissä, kun heidän olisi pitänyt mennä Hornan kattilaan, just ennen sitä niin, sekoosivat. Niin, sekoo päästä. Niin. Kaikki nämä tällaista on työnnetty tänne yhteen mielisairaalaan ja tosiaan sinne lähetetään sitten Stacy Keachin näyttelemä Eversti, psykiatri, ruotimaan tätä soppaa, että tota... Kuka on hullu oikeasti ja kuka ei. Juurikin näin, juurikin näin. Mut periaatteessa niin siis se, siis elokuvan rakenne on vähän ehkä niin kuin, vähän jotenkin kummallinen, siis sillä tämä muistuttaa hirveästi niin kuin tämmöstä niin kuin, vähän niin kuin teatterinäytöstä, siis sillä, että niin kuin, tässä hirveästi on dialogia, tästä pseudofilosofista dialogia niin kuin, lähes uuvuttavuuteen asti tällä ja sitten niin kuin, tässä varsinaisesti ei ole niin kuin kauheasti niin kuin näennäisesti mitään punaista lankaa edes niin kuin pitkään aikaan tässä elokuvassa. Siis, siellä niin kuin tyypit heittää dialogia, puhuu outoja juttuja, että tapahtuu outoja. Sinänsä joku niistä on ihan hauskoja tapahtumia. Ja sitten vasta loppua kohden niin kuin mentäessä niin se, se tilanne laukee sitten. Ja käykin sitten tämmöinen, tiedätkö, vähän niin kuin modernissa elokuvassa tapahtuva tämmöinen tables have turned, yllätys. Totaalinen twisti. Totaalinen twisti sitten, että en lähde spoilaamaan sitä, mutta niin kuin siis tässä niin kuin pähkinänkuoressa tämä leffa on, ja siis niin kuin, onkin, että hirveän niin kuin raahaava, siis se on niin kuin laahaa tosi paljon siis siinä mielessä, että niin kuin siis, vittu kun, siis jotta se olisi vaatinut jotenkin, jonkun niin kuin, tiedätkö täkyn niin kuin siihen heti alusta lähtien. Mm. Nyt tässä on vaan niin kuin, sinänsä hyviä näyttelijöitä on. On kyllä todella iso kavalkaari. Juman kautta Joe Spinelli, Richard Lynch, sitten tässä on Tom Atkinson, Robert Loggia. Robert Loggia on siellä, Jason Miller tosiaan. Jason Miller, niin aivan joo, kerropa se yhteys. Että... Se tosiaan, tota, siis siinähän se jännä puoli on, että Jason Miller hän on kaikissa kolmessa ensimmäisessä Manaaja-elokuvassa läsnä. Kaikissa näyttelee eri hahmoa periaatteessa ja tota, ainoa konkreettinen yhdistävä tekijä on se, että niitä kaikkia näyttelee Jason Miller. Ne. Siinä kaikki, ei ne. Mitään muuta. Jälleen kerran tämmöinen tosi kummallinen anekdootti. Hassu ratkaisu. Joo, kyllä. Mutta, tota, ja siis tosiaan se, että tämähän on niin kuin psykologinen thrilleri, niin. Että niin kuin se periaatteessa psykologinen kauhu, joo, mutta... Mutta se ei mene koskaan sinne kauhuun niin vahvasti. Olisiko paremminkin sellainen psykologinen niin kuin mysteeritarina? Psykologinen mysteeri on niin. Ihan hyvä. Kun ei tämä mun mielestä tämä elokuva ei pyri mitenkään luomaan niin kuin sitä jännittäviä tapahtumia. Kukaan ei tässä kuole, no paitsi loppua lukuun ottamatta. Mutta niin kuin, tämä ei niin kuin pyri niin kuin rakentamaan sellaista niin kuin jännitystä siinä perinteisessä niin. Mielessä. Se varsinainen jännitys tulee siinä varsinaisessa twistissä ja sen jälkimainingeissa niin, ja niin, muussa. Niin. Se on tota... henkistä jännitystä. Niin. Ja siis niin. Sehän on siis tämä elokuva alkupuolisko, joka kestää siis yli puolet elokuvan kestosta. Siis mä oikeasti katoin kelloa, sit kun se tulee se twisti, niin silloin ollaan jo niinku tunti 20 minuuttia. Kyllä, siis reilusti yli puolen välin. Just, ja tää on kahden tunnin elokuva, että niinku se on se niinku kolmas näytös alkaa sitten niinku siinä. Ja se periaatteessa ennen sitä twistiä, kaikki on tämmöstä niinku periaatteessa tajunnan virtatyylistä elokuvaa, niin, että jos muistatte Manaaja kolmosesta tämän taivaskohtauksen, missä nähdään Fabiot ja Sam Jacksonit ja muut vastaavat, niin se on niin kuin periaatteessa tunti 20 minuuttia putkeen sitä. niin kuin no. Missään ei ole silleen mitään järkeä, vaikka siinä on joku lanka, mitä niin kuin mukamassa seurataan. No, no joo, mutta en mä menisi ehkä niinkään pitkälle. Siis mun mielestä se on vaan niin kuin, siis ihmiset puhuu siitä kohtauksesta. Ne puhuu sitä taivaskohtauksesta. Siis niin kuin, periaatteessa on puhuvia päitä. Että tässä ei niin kuin nähdä mitään kauhean niin kuin, teikö, kummallista tai erikoista, ne on joukko hulluja, mitkä on siellä linnassa. Joo, siis sepä siinä just on, että se on nimenomaan niiden hullujen kuvaamista. Niin. Hullujen kuvaamista niin kuin tosiaan silleen, melkein jopa niin kuin paremman termin puhuttaisiin niin kuin teatraalisen dokumentaarisesti. Just näin. Se on hyvin lavastettua, se on hyvin teatraalista, mutta silti siinä ei, niin kuin, ei tavallaan tehdä mitään draamallisia ratkaisuja siinä, että miksi nämä hullut tekee asioita X, Y ja Z. Ja se välillä jopa menee niin pitkälle se touhu, että siellä alkaa olemaan vähän kyseenalaisia huumorikohtauksia, mitkä eivät ole vanhentuneet ehkä ihan hirveän hyvin. Niin, blackface juttu. No muun muassa tämä Al Jolson blackface-kohtaus. Ja tota,
Ja sitten on nyt tämä Moses Gunnin näyttelemä tosiaan tummaihoinen veteraani, joka luulee olevansa teräsmies. Joo. Ja kulkee ympäri paikkoja tosiaan joko tosiaan T-paitaan iso S piirrettynä tai sitten tosiaan pukeutuneena tämmöiseen teräsmiespukuun, jossa S:n tilalla on iso N. Ja ennen kuin kukaan kerkeää kyseenalaistamaan sitä, koska se on hyvin kiusallista, kun se on se iso N rinnassaan siellä, niin sitten joku vaan tokaa se, että niin, hänen sukunimensähän on Nämäk. Nämäk, niin. Niin tota... No, mulla ei se ihan ikänä tullut mieleen. Jep. Mutta joo, siis se on sikäli harmi, että tässä on mielenkiintoinen tarina siinä niin kuin ihan pohjalla kyllä. Ja siis niin kuin näin, ja tässä on tosi hyvät niin kuin luonnennäyttelijät, niin kuin tässä aluksi mainittiin, että ketä tässä on. Mutta niin kuin, mun mielestä, niin kuin... okei, tämä on William Peter Platto eka elokuva. Kyllä. Niin... mä en tiedä, siis onko se sitten sitä kokemattomuutta ja keltanokkaisuutta sillä, mutta mun mielestä niin kun, no tietysti ohjaajat ei ole ainoa, joka vastaa elokuvan onnistumisesta, mutta niin kun musta vähän tuntuu, että ei ole ehkä ihan välttämättä osattu käyttää elokuvaa mediana sillä lailla, mitä pitäisi käyttää, varsinkin tässä, kun niin tämä tarina on niin semmoinen dialogivoittoinen ja näin, eikä siinä mitään, mutta niin kuin pitäisi niin kuin jotenkin pystyä niin kuin ottaa sieltä niitä nyansseja esiin ja tehdä niistä mielenkiintoa. Se, että niin kuin, kun sä katsot joskus jotain hyvää niin kuin sellaista dialogivoittoista draama-elokuvaa, niin sä huomaat, että okei, tää on hyvin, hyvin ohjattu. Tässä on onnistuttu käyttää lähikuvia, kuvan kokoja, siis niin kuin kaikkea niin kuin kuvallisia keinoja. Niin kuin. On käytetty dynamiikkaa ylipäätään, niin, mutta, osattu käyttää niin, dynamiikkaa. Mutta niin kuin siis se justi, että niin kuin, musta tuntuu, siis ihan niin kuin puhuttiin, niin tuntuu siltä, että niin kuin, tämä tarina olisi vaatinut niin kuin kokeneemman ohjaajan materialisoimaan tämä kohtalaisen haastava lähdemateriaali niin kuin järkeväksi elokuva kokonaisuudeksi sitten. Että... joo, jos kyllä mä niin kuin saatan näin päättää, kun miettii William Friedkinin filmografiaa sitten niin kuin 2000-luvulla, että hän on filmatisoinut just Bug, Killer Joe, tämmöisiä teatteriesityksiä elokuviksi, ja molemmat on niin kuin silleen käytännössä katsottuna mestariteostasoa olevia filmejä, niin mä ymmärrän sen, että minkä takia tämä on kiehtonut häntä elokuvan tekijänä silloin aikanaan, ja varmasti olisi hyötynyt Friedkinin tyylisestä elokuvan tekijästä aivan suunnattoman paljon. No, me saatiin William Peter Platti ja lopputulos on mitä on. Ja mielestäni kertoo myös jotakin siitä, että niin kuin mitenkä epävarmoja tämän filmin kanssa ollaan oltu. Me katsottiin siis tämä 118-minuuttinen versio, mikä on Plättin itsensä niin kuin ainoa hyväksymä versio tästä elokuvasta. Ja tästä on olemassa 5 eri leikkausta. Ja mä olen itse nähnyt Suomen Kavin alkuperäisen filmin sieltä vuodelta 80 ja mä muistelisin... Sanoppa vielä, tää on siis ollut elokuvissa Suomessa ja se oli 9. aisti. Yhdeksäs aisti, mutta videolla ikinä jostain syystä Suomessa tätä ei ole julkaistu, eikä DVD:llä eikä mitään siis... Tämä on aika pienen profiilin setti loppujen lopuksi. Mutta kuitenkin niin. Niin tosiaan siis tämä Kavi-filmi, minkä näin silloin aikanaan, niin mä muistan, että no esimerkiksi tämän version introa ei ollut siinä ollenkaan, vaan se alkoi suoraan alkuteksteistä. Just. Ja ylipäätään muistelisin, että se rytmitys siinä elokuvassa oli paljon tämmöinen mainstreamimpi ja muuta. Ja minun muistikuvat... tämä oli EGEC-näytös, tietäjät tietää, että siellä ei ehkä välttämättä olla ihan terävimmillään, kun se on kestänyt läpi yön nämä elokuvanäytökset ja niin edes poispäin. Niin, mutta muistikuvat tosiaan sanoisi, että se versio oli paljon soljuvampi. Joo. Eli just tämä, että jos sen elokuvan on leikannut tuottajat, joilla on ollut enemmän elokuvan ymmärrystä rytmin ja tämmöisen kannalta kuin Plättillä, niin se voisi tässä tilanteessa olla jopa ehkä pelastava tekijä. Ehkä. En niin, mene vannomaan, niin. Mutta mahdollisesti. Joo. Mutta tällaisenään tämä on vaan neuvo. Siis se on, rakenne on tosi raskas. Raskas on oikea sana. Tämä on ihan vitun raskas. Tosi sana. Raskas ja siis semmoinen, niin kun katsoja alkaa miettiä tosiaan, että okei, mistä tämä edes kertoo? Mistä tämä elokuva kertoo? Ja niin kun, mä en pitkään aikaan tiennyt sitä, että mistä tämä kertoo, mutta vasta sitten kun tullaan sitten siihen niin kun kolmannen näytös, että nyt mä tajuan, että tässä on nyt pointtia, että tässä on, tämä on muutakin kuin se, että puhuvat päät selittää crazyja juttuja ja sitten vaan Stacey Keach on sillä, okei, joo, okei. Joten siis tällaisenään, niin no,
No, tietenkään, jos tässä puhutaan tätä manaajan jatko-osa, niin okei, okay, I don't see the point niin at all. Tämä on raskas kuriositeetti siinä mielessä, että manaaja-elokuvasarjasta pitää ensikäteisen aina niin kuin tietää se, että tosiaan jokaisesta manaajan osasta on olemassa vähintään kaksi eri versiota. Mm. Ykkösestä on teatteriversio, ohjaajan versio. Kakkosesta on teatteriversio, ohjaajan versio, Ninth Configuration. Ja oma elokuvansa. Kokonaan oma elokuvansa. Kolmosesta on olemassa teatteriversio, niin. Legion. Niin. Nelosesta on olemassa Dominion ja sitten Renny. Rennyn versio. Niin äkkiseltään lyhykäisyydessään tämä voisi niinku tiivistää siihen, että ykkösen jälkeen manaaja lähtee kahdelle periaatteessa niin kuin, aikajanalle, niin kuin Back to the Future-meininkiä, että toisella aikajanalla meillä on manaaja 2, 3, 4 ja toisella aikajanalla meillä on Nine Configuration, Legion ja Dominion. Että niin kuin, siis tämä siinä mielessä kuuluu tähän niin kuin, kokonaisuuteen, mutta mä voin vaan sanoa ihan suoraan, että jos olet kasuaalielokuvan katsoja ja haet niinku tämmösiä helppoja vetoja ja niin edes poispäin, niin ehkä siinä vaiheessa kannattaa pysytellä täällä niinku teatteriversioiden puolella ja tämä niinku syväpääty jättää nimenomaan näille, joita niinku manaaja tämmöisenä niinku instituutiona kiinnostaa enemmän. Esimerkiksi elokuvan ekspertei. Niin. Mutta ennen kuin mennään katsomaan sitten tämä kolmas osa sitten tähän mä jo nyt sekosin näistä niin kuin eri timelineista sitten, mutta tämä on periaatteessa niin kuin tätä timelinea sitten, niin kuin Ninth Configuration timeline ja tämä William Peter Blatton Exorcist 3 osa sitten. Tarkalleen ottaen se Legion-versio. Niin, Legion-versio. Exorcist 3 on sitten nimenomaan Manaaja 2 timeline. Just näin. Put that up in your pipe and smoke niin. It. Joo, mutta hei. Heitetään arvosanat sitten perinteisesti, eli paljon annat Ninth Configurationille, Jere. Kyllä mä menen semmoiseen niin kuin keskivarmaan kolmoseen siinä suhteessa, että ei tää ei oo silleen niin kuin loistava elokuva, ei ole mitenkään erityisen hyvä elokuva, mutta tää on kumminkin äärimmäisen iso kuriositeetti ja nimenomaan hyvällä tavalla, eikä vaan silleen, että katsotaan jotakin käsittämätöntä tauhkaa, mikä on olemassa vaan olemassaolon takia. Ja tässä on kumminkin, niin kuin leffa aikanakin tuli puhuttua sitä, että ensi elokuvaksi hämmentävän paljon oikeasti hyviä kuvia. Mm-hmm. Ja siis hyviä näyttelijöitä. Ja miten näyttelijöitä. On osattu pongata näin. Joo, että kyllä siellä on... Siellä on hyvä juttu sisällä. Siellä on paljon hyvää, Sanotaan, että siellä saattaa olla niin kuin timantti siellä niin kuin sen kökön sisälle. Täysin mahdollista. Et siis niin kuin, ei mä voi niin kuin millään hyvällä omalla tunnolla sanoa, että tämä olisi niin kuin keskitasoa huonompi elokuva. Kyllä tämä ihan hyllykamaa on ja jos ei mitään muuta, niin ainakin vilpitön kuriositeetti. Okei, mä yhdyn siinä mielessä, että tämä on kuriositeetti kyllä. Mä yhdyn siinä mielessä, että tässä on hyvät näyttelijät kyllä. Mutta niin kuin, oliko tämä kauhean niin kuin soljuva elokuva? Ei. Oliko tämä viihdyttävä? No ei kyllä ollut. Takkuako tämä suurimmaksi osassa? Kyllä. En mä voi 3 tähteä antaa. Annetaan nyt sitten. Sanotaan, en mä kuitenkaan halua antaa 1 tähteä. Se olisi julma. Vähän liian. Se olisi julmaa. Mä annan 2 tähteä kuitenkin siitä, koska mä tiedän, että siellä on se timantti. Se on vaan hiomaton tällä. Mutta niin kuin 2 tähteä mun mielestä saa riittää tällä kertaa tällä. Thou kill me. Satan grows stronger. A man we thought had died 17 years ago. He doesn't get away with us! Terror is back. George C. Scott. Ja seuraavaksi sitten katselimme tämän elokuvan. Itse maestro William Peter Blattin ohjaaman The Exorcist 3.
Tai pitäisikö sanoa The Exorcist 3 Legion? Kyllä, kyllä. Tunnetaan molemmilla nimillä joo. Sattuneesta syystä. Tässähän on tässä Arrow-videon tässä Blu-raylla, niin on sitten tämä Theatrical Cut ja sitten myös tämä Director's Cut, eli Legion Cut. Niin katsoimme nyt molemmat, koska olemme elokuvan eksperttejä, niin molemmat peräkanaa. Ja näin ollen pystymme sitten teille paremmin selittämään tämän elokuvan, joka on valmistunut vuonna 1990. Joo. Noniin. Kylläpä vain kyllä. Tämähän tosiaan jatkaa nyt sitten tätä Manaaja-saagaa niinkin sanoakseni, ei pelkästään siinä missä Night Configuration oli tästä tosiaan Twinkle Twinkle Killer Kane kirjasta adaptaatio ja tosiaan tämä on nyt sitten Legion kirjasta adaptaatio, mutta myös samaan aikaan jatkaa sitten varsinaisen Manaaja-elokuvan sarjaa. Eli nyt ollaan taas sitten takaisin siellä Georgetownissa ja siellä ensimmäisestä elokuvasta tuttu William Kinderman tosiaan, yes. Jota tällä kertaa näyttelee George C. Scott. Yep. Ja tosiaan Ed Flandersin näyttelemät Father Dyer ovat yep. siellä ihmettelemässä elämää ja suremassa Damien Karrasin kuoleman 15-vuotispäivää. Joo. Ja huomioitavaa on se, että molemmathan nämä hahmot on siis tässä ensimmäisessä Manaajassa, mutta tämä varsinkin jälkimmäinen, eli tämä Father Diarrhea, niin, se on aika pieni rooli tuossa ensimmäisessä. Kyllä, se on, hänellä on pieni, mutta merkittävä rooli. Hän käy siellä tosiaan isä Karrasia sitten tosiaan katselemassa ja antamassa viimeisen voitelun. Kun hän on portaissa vähän köpeltänyt menemään ja niin edes poispäin. Ja tosiaan, tässä elokuvassa on tämmöinen varsinainen, niin kuin, voisiko sanoa, että juonen liikkeelle laittava voima on sitten tosiaan nämä mystiset murhat, mitkä piinaavat. Gemini Killer on vapaana. Kyllä, nämä murhat piinaa Georgetownia ja kaikki viittaa sarjamurhaajaan Gemini Killer, joka on teloitettu ensimmäisen Manaajan tapahtumien aikoina 15 vuotta sitten. Kyllä. Ja tämäkö saa sitten löytnäytti Kindermanin vähän, voisinko sanoa, että lievästi hämilleen, että mitäs vaddua ja niin edes poispäin. Ja siitähän se homma lähtee sitten taas kerran perkelöitymään. Joo, kyllä. Eli tämä nyt ei oikeastaan ole siis periaatteessa niin kuin Manaaja-elokuva edes ensinnäkään. Tässä manaus ei ole niin kuin mitenkään kauhean ratkaisevassa. Lähtökohtaisesti. Niin, lähtökohtaisesti ei. Ja siis tämähän kirjoitettiin, tämän, siis tuotanto alkoi jo siinä niin kuin vissiin 80-luvun alussa, kun tämä kirja tuli, 81, 82, jotain semmoista alkupuolta. Ja se oli suunniteltu sellainen niin spirituaalisesti jatko-osaksi tuolle Manaaja ykköselle, koska kakkosestahan ei William Peter Platty halunnut puhua mitään, eikä William Friedkin halunnut puhua mitään. Ja huomioitavahan on se, että tätä leffahan lähdettiin kehittämään sitten Warner Bros. Tallissa ja ohjaajana oli ensin William Friedkin oli ohjaajana, mutta sitten ilmeisesti William Friedkin oli vaan kyllästynyt, että hän ei halua tehdä uutta Manaajaa, antaa olla. Jolloin sitten William Peter Platty lähti itse tätä viemään eteenpäin ja kuuleman mukaan oli sitten itse John Carpenterinkin kanssa käynyt keskusteluja siitä, että niin kun, haluaisiko hän ohjata tämän The Legion kirjan elokuvaksi. Sen version minä olisin halunnut nähdä. Joo, ilman muuta. Mutta Carpenteriäkään tämä ei oikeastaan siinä mielessä kiinnostanut, koska tästä puuttu siis manaus kokonaan tästä kyllä. jutusta. Ja ideahan nimenomaan se, mikä niin on, Carpenteri olisi kiinnostanut ja se, mikä studioita ennen kaikkea on kiinnostanut, että tehdään The Exorcist. Niin. Eikä mikään, niin kuin, eikä mikään tämmöinen jatko-osa. Niin just, että siitä se lähti. Mutta lopulta sitten tämä tuotanto päättyi sitten tuonne Morgan Creekille. Niin, Morgan Creekille sitten, että he pisti kuule 11 miljoonaa sisään, että nyt kuule, kuvataan kuule manaa ja vilmi sitten. Ja ilmeisesti tämä oli vähän tämmöinen production hell tämä kyllä koko tuotanto, koska niin kuin, Kuuluisasti. Että niin kuin William Peter Platty, joka sitten päätyi ohjaamaan tämän, niin viimeiseen asti oli sitä mieltä, että tässä elokuvassa ei mitään manausta ole. Ja studio oli ilmeisesti olettanut, että kyllä se siihen tulee sitten, että se muutetaan sitten. Sitten kun kuvaukset alkoi läheneen loppua, niin alkoi sitten tunteet siellä kiristyyn tällä. Ja lopulta se meni siihen, että niin kuin vitun jätkä, että niin kuin, jos sä haluat olla tässä puikoissa vielä, niin tähän lisätään manauskohtaus tähän loppuun. Parempi saadaan se manaaja jollakin tavalla mukaan. Niin, ja jos et sä lisää sitä, niin me hommataan joku, joka korvaa sut, ja me lisätään se kyllä sinne, koska tää on meidän viulu, ja
mitä tässä käytetään sitten kyllä. Ja niinhän siinä kävi sitten, että alettiin tekemään uusinta kuvauksia tässä. Joo, siis Plättihän tosiaan toimitti ensimmäisen versionsa, mikä nyt on sitten siistityssä muodossa tämä Legion, mikä katsottiin myöskin, niin tosiaan. Ja kuten ollakaan, niin siinähän elokuvassa ei tosiaan ole mitään manaushommeleita. Mm. Hyvä, että on riivaushommeleita ja niin edes pois, että siitä niin tulee jonkunlainen yhdistelmä myös, mutta hyvin raskaasti täynnä tosiaan jatkuvuusvirheitä ja epäloogisuuksia ja muita vastaavia. Mm. Ja tässä vaiheessa pitää nyt sanoa tietysti tämmöinen ihan suora spoileri, koska mehän tullaan puhumaan varsinkin elokuvien loppuratkaisusta äärimmäisen paljon, koska siellä ne suurimmat erot sitten on. Joo. Ja tosiaan, kuten mainittua, niin tosiaan jatkuvuusvirheitä, epäloogisuuksia ja muita vastaavia löytyy vaikka ja kuinka. Ja ylipäätään tämä Plättyn versio ei ole todellakaan niin kuin sisällöltään ja rytmiltään läheskään yhtä kiilotettu kuin tämä sitten lopullinen teatteriversio. Mikä on sinänsä sääli, koska niin kuin siis mun mielestä tämä alkupuoli on aika hyvä. Ja siis George C. Scott ja Ed Flanders, niin mun mielestä ne vetää hyvät roolit molemmat. Ai, ja siinä on tämmöistä niin kuin mukavaa kemiaa näillä ja siis semmoista niin kuin ihan oikeasti lämpimältä tuntuva tämmöinen ystävyyssuhde, mikä rakennetaan tälle. Ja sitten kun tämä toinen heistä kuolee, niin sitten tästä tulee tämmöinen periaatteessa niin kuin tämmöinen henkilökohtainen ristiretki sitten tähän tälle kytälle sitten. Kyllä. Ja siis sehän sitten päätyy sitten tänne jäljet johtavat sylttytehtaalle, eli paikalliseen mielisairaalaan, jossa sitten on sitten Brad Dourifin esittävä hahmo, joka on ottanut sitten tämän ykkösosasta tämän Father Merrin, Karraksen, ruumiin sitten kummallisella tavalla haltuunsa. Ja, kyllä. Ja sitä niin kun käyttäen sitten niin kun haluaa tauntata niin kun tätä isä Karraksen muistoa ja myöskin niin kun uskovaisten vakaumasta. Joo, ja siis tästä ne alkaa ne epäloogisuudet nimenomaan siinä suhteessa, että tämä Gemini Killer, joka nyt sitten on riivannut tämän isä Karrasin ruumiin ja tälleensä, se nyt on vielä ihan selitetty järkevästi, että mitenkä se ruumis kävelee ja niin edes pois, että mitenkä tämä on nyt saatu haltuun, vaikka se on haudattu ja kaikki pitäisi olla alles kut ok ja tälleen. Sieltä löytyy silleen niin kuin ihan vielä hyväksyttävä selitys taustalta, näin niin kuin elokuvan logiikan kannalta tietenkin, mutta mutta sitten alkaa tulla näitä, että nämä pirut taustalla haluavat nimenomaan kostaa isä Karrasille, koska tämä hänen suorittamansa manaus, että hän manasi Pachuchun pois silloin aikanaan, niin se ei oikein sopinut heidän suunnitelmiinsa. Ja jos nyt kukin siellä katsomassa on manaaja ykkösen nähnyt ja tietää, miten se elokuva loppuu, niin tämä vähän on ristiriidassa sen kanssa, koska Karras itsehän pyytää Pachuchun pois Reaganista itseensä, niin. Ja Pachuchu hyväksyi sen kyselemättä. Jolloin silloin tämä Gemini Killerin tämä henki, joka oli telotettu, tai se ruumis oli tapettu telottamalla ja se henki oli jäänyt limboon siinä, jolloin se sitten on siirtynyt sitten tähän isä Karraksen ruumiiseen. Ja. Mutta tämä niin kuin periaatteessa tekee sen turhaksi koko tämän juonen. Aika lailla. Ja siis näin ollen, jos tätä ei olisi, niin sitten periaatteessa tätä elokuvaa ei olisi ollenkaan, koska silloin ei olisi näitä murhia. Ja ylipäätään se, että Gemini Killer oli siinä vaiheessa jo murhansa suorittanut, hänet oli telotettu ja nämä pirut taustalla haluaa Gemini siihen Karrasin ruumiin, että se voi jatkaa niitä hommia, mutta Karrasin ruumis on niin huonossa kunnossa, että kestää 15 vuotta, että se saadaan korjattua. Eikö ne nyt hyvänen aika tiennyt sitä? Sitä paitsi, mihin se sitten se Pazuzu hävisi sen ruumiista? Se on toinen hyvä kysymys. En mä tiedä, oliko se siellä kans mukana sitten? Kuten sanottu, epäloogisuuksia ja kaikkea tämmöistä. Anteeksi vaan, mutta mitä vittua. Joo, mutta siis ei siinä mitään. Siis mun mielestä tämä on kuitenkin viihdyttävä elokuva ja siis sellainen hyvin soljuva, hyvin eteenpäin soljuva elokuva ja niin Brad Dourif on aivan loistava tässä. On. Se on sitä ei kiellä kukaan. Joo. Ja tässä on hyvin rakennettuja kohtauksia. Tässä on paljon hyviä juttuja. Mm. Esimerkiksi ehkä maailman paras jumpscare ikinä, siis se juman kautta se on yhtäkkiä tulevaa, niin kun siis se on pitkä auto, se kestää varmaan toista minuuttia, missä sairaanhoitaja vaan puuhailee siinä kaikkea ja sitten yhtäkkiä pam, se pieni zoomi ja sitten sieltä tulee se murhaaja tulee sakset tanassa ja se on hienosti tehty ja
muitakin hyviä juttuja tässä on kyllä, että on. Ei tää tullut tylsältä niin toisin kuin Mana ja Kakkonen. Juu, ei todellakaan. Siis ei tää todellakaan on vittu Stanley Kubrick-tasoinen mestariteos verrattuna siihen. Kyllä. Mutta jos nyt puhutaan ensin tästä William Peter Blattin versiosta, niin kyllä se vähän lässähtää. Siis se periaatteessa tässä niinku siinä rakennetaan hyviä juttuja, mutta sitä ei oikein mitenkään lunasteta sitä. Siis se loppuu vähän niinku tosi niinku tämmönen tussahdukseen vaan kirjaimellisesti, kun se menee vaan ampuu sinne sairaan. Se oli siinä. Niin. Siis se tosiaan siinähän se just on, että aika lailla niinku ne suuret erothan tosiaan niinku näiden kahden version välillä on tosiaan se, että kun ei ole sitä manausta ja sitten tämä, että loppuratkaisu on tosiaan vaan ja se oli siinä. Niin kaikki muut pienet asiat, mitä se elokuva aikana, mitä on muokattu ohjaajan toimesta, niin ne ei ole hirveän relevantteja. Siellä on muutamia kivoja pikku yksityiskohtia, muutamia joo, ilmankin olisi pärjännyt. Ihan helposti. Ja tälleensä. Mutta koko elokuva on kumminkin, niin kuin, se on osattu rakentaa sillä tavalla, että se nousee jatkuvasti. Sitten, tunti 3 varttia putkee yhtä nousukiitoa ja sitten loppuratkaisu ohjaajan versiossa on vaan niin kuin pannukakku. Mutta sitten se justiin tämä theatrical versio sitten, eli tämä mihin studio vaati sitten uudelleen otoksia ja ne tehtiin sitten $4 miljoonaa lisäbudjetilla sitten nämä. Kyllä. Eli tähän on lisätty uusi hahmo, se kundi, jota sitä näyttelee sitten, Nicole Williamson. Father Morning. Näyttelee Father Morning, ja periaatteessa sen rooli on täysin ulkopuolinen tässä. Se ei koskaan interaktoi kenenkään muun hahmon kanssa. Siis meillä näytetään uusi pappi, joka saa ilmeisesti jotain näkyjä, että nyt on jotain pahaa tapahtumassa. Jotain sellaista. Sitten lopulta se yhtäkkiä vaan ilmestyy tänne mielisairaalaan ja menee tänne Gemini Killerin kautta Brad Dourifin selliin ja sitten alkaa yhtäkkiä manaa. Siis periaatteessa tässä ei ole mitään järkeä. Kuka päästi sen? Niin kuin, kuvittele oikeassa elämässä. Pääsitkö sä niin kuin mielisairaalaan manaan niin kuin potilasta? Sinnepä se vaan meni. Ja joo, kukaan ei sano, mitä, hei kuka sä oot, mitä vittua täällä tapahtuu. Ja tässä on vielä niin kuin pedattu se, että tämä on maximum security-osasto, että tunnusluku vaihdetaan päivittäin ja täällä on aina vartija. Niin kukaan ei viittaa siitä. Mutta sitten tässä tulee tämä niinku elokuvan niinku tää erikoistehoste extravaganza sitten, kun kyllä alkaa se manaus. Juman kautta lattiat sortuu ja siellä on tulta ja tulikiveä ja kääpi sulaa saatana ja kaikkea. Että koobrakäärmeitä on tällä ja sitten itse Joe C. Scottikin saapuu paikalle, että mitä vittua, se lentää päin seinää. Ja kyllä. Siis periaatteessa on filmin ainoa niinku tämmöinen kohtaus, mikä etäisesti niinku tuntuu siltä, että se on manaaja elokuva. Kyllä, juurikin. Siinä ei mitään järkeä, mitenkään se liittyy niin kuin tähän niin kuin, periaatteessa tähän, mitä on rakennettu huolellisesti se 1.5 tuntia. Mm. Mutta goddammit, se on kuitenkin parempi ratkaisu kuin tämä. Se on koherentti elokuva ja se on oikeasti se on selkeä lopetus elokuva niin, siinä niin suhteessa, että niin nyt meillä on final act, jossa niin kuin oikeasti jumalauta tapahtuu asioita ja niin edes poispäin. Mm. Ja tosiaan ikävä kyllä, siinä voidaan hyvin nopeasti osoittaa se syyttävä sormi nimenomaan Blattyn suuntaan, William niin Peter Blattyn suuntaan. Niin, että no oikeastaan sekä Blattyn että myös niin kuin tuotantoyhtiön suuntaan ja tuottajien suuntaan, että etes se niin kuin nähnyt tämmöistä tulevan, että niin kuin periaatteessa niin kuin siis kun varmaankin ongelma on se ollut se, että niinku kellään ei ole ollut mitään selvää kuvaa, minkälainen tästä tulee. Mm. Sitten markkinointiosaston täytyy sanoa, että hei, dude, ei me voida myydä tätä. Tää on, ei me varsinkaan Exorcist 3 nimellä, koska niinku tässä ei ole exorkismia eikä tässä ole mitenkään. Periaatteessa 2 niinku pientä hahmoa ykkösestä on ne linkit. No okei, 3 tietysti ja sitäkin. Alun perin Brad Dourif näytteli niin kuin siis tätä Tingin Karrasia niin täysin. Se on tietysti teatteriversioon niin tuotiin. Se on ihan hyvä pointti, että Jason Miller tuotiin takaisin siihen uusimaan rooliin. Ja joo. Koska kumminkin Dourifin roolisuoritus nyt oli, mitä se oli ja tälleensä kaikessa hyvässä. Mm. Niin ja monia muita sitten erinäisiä varmistamattomia huhuja, että minkä takia Miller ei sitten niin kuin korvannut sitä kokonaan. Mm. Mutta teatteriversiossa on joku voisi nähdä tämän huonona elementtinä, mutta mä itse asiassa ihan pidän siitä, että se on mielenkiintoinen. Että vaihdellaan koko ajan Millerin ja Dourifin välillä, joo, että se niin kuin alleviivaa sitä
Karrasin läsnäoloa ja sitä Geminain läsnäoloa. Niin, ja mun mielestä se lisää tämän elokuvan sellaista niin kuin moniselitteisyyttä, kyllä, mikä on hyvä tämmöisessä mysteerielokuvassa. Kun mikään ei ole niin kuin suoraviivaisesti niin, selvää. Niin, eli, eli kun tosiaan, että meillä ensin Brad Dourif puhuu, sitten välillä se vaihtuu Jason Milleriksi. Ja tosiaan niin kuin, tästä oli pari eri versioa justiin. Esimerkiksi Brad Dourif sanoi, että Jason Miller yksinkertaisesti ei pystynyt vetämään hänen roolia. Joten hänet soitettiin parin päivän varoitusajalla tekemään se uudestaan, mikä oli erittäin vaikea. Mutta itse asiassa musta tuntuu, että toi on paljon paremmin vedetty toi tässä teatrikalkutissa. Koska se on lähes yksi yhteen nämä repliikit on. Ne on vaan uudestaan kuvattu. Kyllä. Se mitä Brad Dourif tekee. Siis en mä tiedä mistä se johtuu. Johtuuko se siitä, että tän on nähnyt enemmän tän teatrikalkutin vai siis siitä, että niin kun, siinä on parempi kuvanlaatu näissä teatrikalkut pätkissä. Itse asiassa se vielä pitää huomauttaa tässä, että siis se on ihan VHS-tasolla on sitten tässä DVD, Blu-rayllä ne kohtaukset, mitkä on otettu siitä workprintistä. Niin, kyllä. Mutta mun mielestä siis se tuntuu, siis tää teatrikalkut jälkeenpäin kuvatut kohtaukset, mistä Brad Dourif sanoi, että ne ei ollut niin hyviä, niin musta se tuntuu, että ne on niinku se final shotti. Ne ensin kuvatut tuntuu vähän, että se on niinku semmoinen kenraaliharjoitus. No vähän niinku joo, ja siis se voi hyvinkin olla, että niinku tosiaan Legionin alussa tuli tämä saateteksti, että tuo disclaimeri, että tosiaan suurin osahan sitä materiaalista on yksinkertaisesti hävinnyt, eli tota, tosiaan on jouduttu käyttämään vähän väliä semmoisia kuvia, mitä ei ehkä olisi haluttu käyttää, mutta että saadaan kumminkin se alkuperäinen pointti läpi ja whatnot, niin tota, se vähän tukee sitä generaaliharjoitusmaisuutta siinä suhteessa niin kuin teorian kannalta. Niin, niin se tuntuu tietysti mielessä, se tuntuu niin kuin keskeneräiseltä, niin kuin se onkin. Niin kuin se onkin. Ja tota, tietysti just ylipäätään niin kuin, kyllä se kuvanlaatu, äänenlaatu, kyllähän ne nyt vaikuttaa asiaan, että siinä pääsee näyttelijän tota, ulosanti paljon ilmeisemmin läpi, niin tota, onhan se nyt siinä mielessä selkeämpää, että ei mulla ole niinku huonoa sanottavaa siitä missään nimessä. Päinvastoin, että se on ihan hyvä, että on saatu hyödynnettyä se Dourifin potentiaali, mikä on niin kuin kaikki katsojatkin tietävät aika rajaton. Kyllä. Hei, mitä sä oot siitä mieltä, että jos tää olisi oikeasti ollut pelkästään The Legion, niin olisiko tää sinulla ollut parempi? Ei. Todennäköisesti en mä. Se olisi pudonnut tämmöiseen need-configuration, tämmöiseen kuriositeettikategoriaan kyllä, varmaan. Niin, siis tämä on mielenkiintoinen kuriositeetti silleen sen niin kuin vaihtoehtoisena trilogiana, että meillä on Mana ja Night Configuration ja Legion. Että it exists, että siinä on lainausmerkissä autenttinen Mana ja trilogia, joo, mutta tota, tosiaan se, että no ihan sama kuinka paska Mana ja kakkonen elokuvana on, niin Mana ja kolmosessa sentään niin kuin osattiin niitä sudenkuoppia jo aika raskaasti väistellä. Että tota, kyllä tämä on niin kuin loppujen lopuksi kumminkin oikeasti ihan hyvä elokuva. Ihan hyvä. Vähän olisi voinut tiedätkö, niin kuin, hioa vielä tiedätkö, niitä kulmia, varsinkin tämän Father Morningin osalta. Juu, siis yrittää se integroida jotenkin. Edes joku puhelinsoitto tämän edes kanssa. Edes jollain tavalla. Niin kuin, tälle George siis kotihahmolle. Edes jotain tämmöistä, mutta nyt se tulee vähän niin kuin, tiedätkö, ihan niin kuin B-luokan elokuvassa. Niin se tulee vaan sieltä, niin kuin, tiedätkö, okei, mä tuun vaan nyt yhtäkkiä manaajaa, että who the fuck are you? Niin, kuin. Nimenomaan. Ja se on kumminkin loppukohtauksessa Scottinkin kanssa on kuvattu uutta materiaalia, kun se roikkuu sillä ristiinnaulittuna seinälle ja kaikkea tämmöistä. Niin ihan samalla vaivalla olisi voinut vetää jonkun pienen insertin siitä, että niin kuin pikkasen vaan johdevuutta siihen. Siellä on vaikka sille, että Josh E. Scott sanoi, että joo, mä sain tämmöisen puhelinnumeron, okei, mä soitan Vatikaaniin, vittu Vatikaanin Ghostbusterista, hei vittu lähettäkää manaaja tänne, täällä on vittu monen kusisen paikansa, selvää, vittu täältä tullaan. Hei. Mitä sä antaisit arvosana? Kyllä mä sanotaan näinpä, että teatteriversio 3,5, Legion taistelee 2,5 ja 3 välillä. Siis 3-, sanotaan näinpä. Joo, itse asiassa mä oon ihan samoilla linjoilla sun kanssa, siis ennen kuin huomattavasti parempi kuin kakkonen, mutta ei mitään verrattuna ykköseen kyllä tämä. Eikö se oikeasti mielenkiintoinen, niin kuin, tiedätkö sä,
ohjaustyön näyte, huomattavasti parempi myös kuin Nth Configuration, ja huomautettava myös on se, että nämä kaksi on William Better Plattun ainoat elokuvat, mitä hän ikinä ohjasi. Kenties, jos se olisi kolmannen elokuva ohjannut, niin se olisi saattanut olla hänen semmoinen magnum opus sitten. Mutta valitettavasti hän ei ohjannut sitten Manaaja nelosta, jonka me katsomme seuraavaksi. Valitettavasti. Vaan puikkoihin astui ensin Paul Schrader. Kyllä, Paul Schrader. Sen jälkeen Mr. Rennie Harlin. Kyllä. Mutta mitenkä voi yksi elokuvasarja olla näin saatana niin kuin kirottu tuotantohelvettiin? Mutta ennen kuin mennään katsomaan, haluaisin kysyä Jere sinulta, oletko sinä katsonut tämän Manaaja kolmosen? Mulla on tässä kuule Alfa Panoraaman italialainen Cries and Shadows elokuva. En ole eläissäni kuullutkaan, mutta mä en ole yhtään yllättynyt, että Manaaja kolmeniminen elokuva on olemassa ajalta ennen varsinaista Manaaja kolmosta. Kenties sinun muistiasi virkistä, jos luen tämän takakanneen sinulle. Mm-hmm. Tässä lukee nimittäin Riivaajan paluu. Manaaja kolme on kauhuelokuvan ehdoton ykkönen. Jatkoa seuraa 3. Saitteko? Mä oon joskus tän kattonut, siis tää on just tämmöstä italiasta ryönää, niin kun, siis tää on selvä Manaaja ripoffi. Tässä on tyttö sidottuna sänkyyn ja se kiroilee siinä. Ja sitten tässä on paljon paljasta pintaa. Tästä on kyllä katsomista jonkun aikaa. En kokenut nyt hirveätä hinkua alkaa tätä tykönäni katsomaan. Ehkä tämän kertaan. Uusimaan tämän rupeaman vuoksi. Ehkä tämä niinku lyhyt synopsis tämän sisällöstä, mitä just äsken kerroin. Piisatkoon tästä Manaaja kolmosesta, jossa näyttelee Richard Conte ja François Prévost. Joo. Just ne. No niin, mutta mennäänhän katsomaan sitten se neljäs osa sitten. Mennäänpä näin. Yeah. An ancient temple where they used to conduct human sacrifices. Who would do something like this? He's coming for you. God is not here today. No niin, sitten ollaan saavuttu tähän meidän Manaaja-ekskurssion tähän viimeiselle etapille. Ja tänään katselimme siis peräkanaa, katselimme Exorcist The Beginning, Rennie Harlin elokuva vuodelta 2004. Ja sen lisäksi katselimme myös sitten saman elokuvan, joka tehtiin sitä ennen, eli Paul Schraderin The Exorcist. Dominion. Joo. Kyllä. Ja siis, vittu, mä tilasin sen tuolta Huutonetistä nimenomaan tätä varten sen Dominionin, mutta se nyt ei saapunutkaan postissa sitten, niin sitä ei ole tässä näyttää, mutta tämä on prequel ja tämä kertoo sitten, että mitä isä Lancaster Merrille tapahtui sitten siellä Afrikassa. Kyllä. Eli tapahtuma, johon vain vihjataan sitten ensimmäisessä Manaajassa, ja tapahtuma, joka esitetään sitten Manaaja kakkosessa ainakin osittain sitten, kun tämä Philippe Lamont, Father Lamont, niin selvitteli sitten. Mutta koska niin kuin mikään ei ole tarpeeksi, vaadittiin sitten kokonainen elokuva tätä prequelia, ja Paul Schrader alun perin sitten hankittiin ohjaamaan tätä prequelia Morgan Creekin toimesta, eli tuotantoyhtiön toimesta. Mutta ilmeisesti Morgan Creek ei ollut sitten ollenkaan tyytyväinen tähän Schraderin versioon. Joten sitten paikalle pistettiin sitten Renny paikalle hoitamaan homma kotio. Suomen oma Lauri Harjola, Renny Harlin, kyllä. Paul Schraderin elokuva Dominion on siis tosiaan tämä niinku virallisesti se ensimmäinen etappi tässä nimenomaan Manaaja-elokuvan prequelissa Father Merrinin edesottamuksissa ja tälleensä. Ensimmäisessä Manaajassahan kerrotaan tosiaan, että Father Merrin on kykeneväinen tähän manaukseen sen takia, koska hän on tehnyt manauksen kerran aikaisemminkin. Hän on joskus aikaisemminkin törmännyt tällaiseen samanlaiseen tilanteeseen. Ja siinä on ainoa, mitä me saadaan tietää tästä, niin kuin mitä tapahtui joskus muinoin ja niin edes poispäin. Ja nyt sitten pojat ruoditaan. Kyllä. Ruoditaan
ruvetaan tämä aspekti niin kuin ihan alusta loppuun asti ja vittu korkojen kerran. Kyllä, nimittäin elokuvahan alkaa, siis tämä Schröderin versio alkaa siitä, että se on toisessa maailmansodassa ja natsit sitten pakottavat hänet valitsemaan, että ketä juutalaisia tapetaan siitä kylästä. Kyllä. Ja tämähän johtaa siihen, että Merin hylkää niin sanotusti uskonsa ja muuttaa sitten muukalaislegioonaan tai käytännössä katsoen muuttaa sitten Afrikkaan. Lähtee Afrikkaan ja hylkää pappisuran ja ryhtyy arkeologiiksi. Joo, mutta sitten käykin ilmi, että siellä on löydetty semmoinen kummallinen kirkko, mitä sitten paikallinen tämä porukka alkaa kaivamaan ja käykin ilmi sitten, että se muinaisen kirkon, joka on haudattu sitten sinne hiekan alle, niin sen alla löytyy toinen sitten tämmöinen pakana temppeli. Sitä kautta löydetään tämmöinen kokonainen pakana kammio. Joo. Ja he ymmärtävät tämän, että aivan, tämä kristitty kirkko on rakennettu sen pakana kammion päälle suojaamaan sitä pahuutta, pitämään se siellä ja haudattu vielä sen jälkeen maaperän sisään, että nyt oikeasti se paha pidetään siellä. Mutta not so fast, koska ne meni sinne kammioon, niin totta kai jotain vapautuu sieltä. Ja samaan aikaan sitten semmoinen epämuodostunut vammainen tulee sitten tänne kylään. Ja tämä isä Merrin ja nämä ottaa sen vähän suojatikseen. Lähetystyömeiningissä kyllä. Tarkoitus parantaa tällä. Ja totta kai siis katsoja hoksaa sen heti, että niinku, tämähän on niinku patsusuppiri, että se niinku, tai se demoni sieltä on imeytynyt tähän poikaan. Jos ei minkään muun takia, niin pelkästään sen takia, että kyseisen pojan naama näyttää samalta kuin Mana ja Ykkösessä joo, se, tosiaan patsusun vilahtava kasvu näyttää. Se on hyvin yksi yhteen. Joo. Ja sitten niinku periaatteessa lopulta tapahtumat eskaloituu siihen, että Piruhan siellä on irti. Piru on irti ja tällä selviääkö tämä sitten, niin kun, tiedätkö, pystyvät he niin kun yhteistuumiin sitten nämä brittiläiset sotilaat ja sitten tämän isä Merrin ja nämä paikalliset alkuasukkaat sitten niin selvittämään tämän pahuuden mysteerin näin. Ja siis niin kun tässä filmissä on, niin, siis ongelma on se, että niin kun katsoja tietää koko ajan paljon enemmän kuin nämä hahmot. Se just, minkä tämä on menossa? Mene nyt eteenpäin. Mutta se just, että ongelma on se, että niin kun nämä hahmot ei tiedä sitä. Ja tämä on, siis Schraderin versio on kamalan niin kun, tiedätkö, hidas temponen ja kylmäkiskonen filmi. Ja siis semmoinen niin kun, en mä tiedä, niin kun, siis mä pystyn täysin ymmärtämään sen, että alkuperäinen versio tästä, se alkuperäinen leikkaus, niin tuotantoyhtiö on hylännyt sen ja sitten okei, ei me voida oikein myydä tätä, koska niin kun, siis, vittu, ei me pystytä markkinoimaan tätä mitenkään, koska vittu, tää on niin kun, siis hyvin lattea elokuva, ihan joka tasolla. Niin, siis se on pitkäveteinen ja siinä niin kun jäädään junnaamaan semmoisiin kohtauksiin aivan luokattoman pitkiksi ajoiksi, mitä ei oikeastaan niin kun pitäisi käsitellä muuta kuin vaan niin kun minuutissa läpi ja siihen kestää 10 minuuttia, niin. Että se sama kohtaus saadaan läpi. Joo. Ja siinä puuttuu se tietynlainen dynamiikka ja sitä ehkä näkee nimenomaan tämän, että tämä Schraderin Dominion, sehän ei ole viimeistelty versio. Se on tämmöinen paremman termin puutteessa juosten kustu. Joo, siis taas selvästi kaivannut tiivistämistä, ihan varmasti. Ja lisäksi täällä niinku legendaariset huonot CGI-efektit tässä, nämä tämmöiset hyenat, niinku, siis herran jumala näyttää niinku, siis ihan niinku TV-sarjasta. Ja siis siitä puheen ollen me keskusteltiin, kun me katsottiin tätä, niin keskusteltiin siitä, että niinku, siis tämä tuntuu, tämä näyttää, tämä kuulostaa ihan niin kuin TV-sarjan pilotilta. Siis semmoinen Indiana Jones Junior TV-sarja. Niin kuin. Siis koko ajan semmoinen pliplop feelingi joo, päälle. Ja siis semmoinen niin kuin fantastinen musiikki, semmoinen, niin kuin, tiedätkö, monta kertaa mietittiin se, että niin kuin, vittu kuinka paljon parempi tämä olisi. Jos tässä olisi vaikka niin kuin se Manaa ja Kolmosen musiikki, siis semmoinen se musiikki on sellaista niin kuin synkeää ambienttia. Mutta tässä on niin kuin, todellakin alleviivataan kaikki. Niin kuin, siis vittu jotenkin korostaa tätä, niin kuin, tämän tarinan mitättömyyttä. Siis, tämä tuntuu TV-tuotannolta ihan joka siis puolella. Se mikä tässä niin se suurin synti tässä kokonaisuudessa on se, että tämä on niin kuin Schraderin ohjaama ja Paul Schrader hän on äärimmäisen kykeneväinen elokuvan tekijä ja samaan aikaan tämä elokuva on kuvannut eräskin herran nimeltä Vittorio Storaro. Jos ei
mikään muu niin kuin nimessä resonoi, niin Ilmestyskirja nyt on niin muun muassa hänen kuvaama elokuva. Että niin kuin, hän on ihminen, joka tietää, miten vittu elokuvaa kuvataan. Ainakin pitäisi tietää. Ja se näkyy tässä Schraderin versiossa muutamassakin otteessa, että nyt oikeasti nyt on keskitytty, nyt on pidetty huolta, että on kameraajoja, on crane-shotteja, on kaikkea. Se on elokuvallisesti siinä on, gosh darn it, siinä on sentään yritetty. Mutta siis jotenkin se valaisu ja kaikki semmoinen, se niin kuin tuntuu TV-sarjamaiselta. Esimerkiksi hyvä case in point on se, että ne on siellä, niin kuin siellä sisällä siellä maanalaisessa kirkossa. Se tuntuu siltä, että siellä on niin kuin semmoinen huoneenvalo. Se luolakin tuntuu siltä. Siinä ei ole mitään tämmöistä niin kuin paremman termin puutteessa saatanallisuutta niin läsnä, mitä niin ehkä manaaja-elokuvassa pitäisi ehkä olla. Mutta sitten taas, jos nyt positiivisen sanotaan, niin täytyy sanoa Stellan Skarsgård, joka näyttelee tätä Father Merriniä, niin se tekee hyvää duunia, kuten aina. Se ei ole mitään valittamista siitä, eikä muutkaan näyttelijät kyllä niin kuin huonoja ole tällä. Siis, siis tämä on vaan niin kuin, tämä on ehkä hiomaton niin kuin teos. Siis siinä mielessä tässä on liikaa tyhjäkäyntiä. Jos tuotantoyhtiö olisi vähän niin kuin malttanut satsata, eikä heti heittää tuota romukoppaa, mä veikkaan, että trimmaamalla tästä olisi saanut ihan ok-filmi. Yes, yeah, fine. Ihan fine. Ei se olisi ollut mikään mestariteos, mutta se olisi ollut ihan... Se olisi ollut oikea elokuva. Niin, niin. Mutta niin kuin siis tällaisenä, mikä tämä nyt on, kaikki ne vikoineen ja muutaminen positiivisine juttuineen, niin en mä kyllä kauheasti voi kehua sitä. Että siis... se on ihan... No sanotaan näinpä, että se on... No, puhutaan kumminkin prequel-elokuvasta. Kuinka monta hyvää prequel-elokuvaa on olemassa. Ne on laskettavissa yhden käden sormilla ja siis, nekin on ihan suurin piirtein mielipidekysymyksiä. Ja siis vittu ylipäänsä se, että niin, vittu, mikä vittu se on se vimma, että pitää aina niin kuin selittää niin kuin, tiedätkö, joku asia, mikä oli siistiä, kun se oli mysteerinen siinä alkuperäisessä teoksessa, niin sun pitää niin kuin, ottaa sieltä tiettyjä juttuja, että okei, me en tarvii niin kuin, nähdä tää niin kuin, se just. Ja se niin kuin, lähtökohtaisesti aina tämmöisistä projekteista vituttaa saatanasti niin kuin, näin. Mutta niin kuin, tällaisenään, niin okei, ihan fine. Mä sanoisin, että niin kuin, okei, kaksi tähteä. Se on semmoinen 2.5. Siis mä pidän kumminkin siitä, että Schraderin versiossa, niin se ei tyydy pelkästään siihen, että me tehdään maneja prequeliin, vaan se oikeasti käsittelee vilpittömästi sitä, että mikä johti siihen, että Father Merrin menetti uskonsa, mikä johtaa siihen, että se löytää sen uskonsa takaisin. Siinä on tarinankerrallisia aspekteja. Joo. Ei ne maailman parhaita ole, mutta plus sitten se ensimmäinen niin kuin elokuvan intro, mikä tapahtuu sillä vuoden 1944 Hollannissa Natsi-Saksan miehityksen aikaan, niin se on oikeasti vitun hyvä kohtaus. Niin. Se on sitä elokuvallista joo kertomista. Ja ihan kernaasti se kohtaus yksinään on paljon parempi kuin mikään manaaja 5 elokuvassa David Gordon Greenin räpellyksessä. Mutta näin ne voidaan asia ilmaista. Vielä lisätään tohon vielä siihen, että niinku, joo, tämä on prequeli tälläin, mutta niinku, siitäkin puhuttiin siinä elokuvan aikana, että niinku, temaattisesti tämä ei matchaa tuon niinku, ensimmäisen teoksen kanssa, koska niinku, siinä mun mielestä Father Merrin on arpeutunut tästä. Se on kärsii henkisistä vaivoista siihen sekä fyysistä siinä, että mitä se on joutunut tekemään siellä Afrikassa. Tämä Schraderin versio loppuu sillä lailla vähän niin kuin on the high note, että tiedätkö, että niin kuin, okei, paha on nyt kadotettu ja minä olen sankari ja nyt minä marssin sinne auringonlaskuun tai oikeastaan hiekkamyrskyyn, mutta niin kuin, nyt hän menee Vatikaaniin kertomaan, mitä täällä on tapahtunut. Kyllä, siis sillä lailla, että niin. Mä en saa mitään riidiä siitä, että tämä on oikeasti ollut henkisesti ja niin kuin, fyysisesti tälle niin kuin, mikään älytön niin kuin, puserus. Tässä on manauskohtaus siellä lopussa ja se on todella niin kuin unimpressive. Sen verran mä haluan vielä positiivista antaa tuolle Schraderin Dominion-versiolle, että tosiaan tämä se on Rampan nuori poika Cheche, jota sinä niin kuin tosiaan seurataan koko leffan ajan, niin se on hyvin vahvasti viittaava tähän Linda Blairin hahmoon Manaaja ykkösessä, että hän on aluksi ihan vaan paikallinen alkuasukas rampapoika ja he rupeavat tekemään sitten tämmöisiä lääketieteellisiä kirurgisia tosiaan leikkauksia hänelle, että no okei, parannetaan pojalta polvi, parantaa pojalta käsi ja kaikkea tämmöisiä, että ne vaan niin kuin havahtuu siihen, että hetkinen, tämä poikahan paranee niin kuin silleen hämmentävän nopealla tahdilla, että näin ei pitäisi olla, mikä on selkeä viittaus Manaaja kolmoseen. Kyllä, Manaaja kolmoseen. Ja
Pazuzu, tai demoni pystyy niin kuin fyysisesti parantamaan, sitä niin kuin astiaansa. Niin, ja niin. Ja tota, siinä vaiheessa niin kuin katsojan hälytyskellot soi, mutta hahmojen hälytyskellot ei soi ymmärrettävistä syistä. Tämä on järkevää elokuvan kertoa. Niin, tämä on sitä, että sä ymmärrät sun lähdemateriaalin. Niin. Et niin kuin kaikki tämmöiset jutut tekee tästä semmoisen about mun mielestä 3 tähden leffa. No okay. Yhden pykälän eteen. No, niin. Mutta sitten tulee Suomen omia poika Renni Harlin ja tuotantoyhtiön toiveesta kuvaa lähes kokonaan uudestaan tämän elokuvan. Exorcist The Beginning syntyy. Tähän siis pääasiassa tämä noudattaa ihan samaa juonta. Ja siis tämä on mun mielestä niin kuin häkellyttävää, että tämä on olemassa siinä. Niin kuin, miten voi olla, saatana, kysynpä vaan sieltä teiltäkin katsojat, että miten vitussa se voi olla mahdollista, että jo tuotantoyhtiö kuvaa melkein kokonaan saman elokuvan uudestaan, niin kuin ihan alusta lähtien, from the ground up, siis herranjestas. Okei, no sanotaan nyt, siis okei, vittu, hyvät uutiset ensin. Okei, Renny on visuaalinen elokuvan tekijä. Mun mielestä tää on huomattavasti, monessakin kohtaa tää on huomattavasti enemmän elokuvallinen elokuva. Siis tää näyttää elokuvalta, siis sillä on niinku jännityselokuvalta niin sanotusti. Ja tässä on tämmösiä kuvallisia kikkoja, jotka on niinku jossain määrin. Ainakin näyttävämpiä kuin mitäs Raiderin versiossa. Mutta tähän oikeastaan kaikki mun positiivinen loppuu. Siis kyllähän tää oli helvetinmoista hevon paskaa tää Rennön niinku siis vitun manaa. Ja ihan oikeesti, herran jumala, miten vitussa? No siis sanotaan nyt näinpä, että mä en ihan täysin allekirjoita tätä niinku anekdoottia siitä, että tota, tämä olisi elokuvallisempi elokuva. Mun mielestä niinku visuaalisempi elokuva. Siis tää Schraderin versio, tämähän on niinku hyvin vahvasti tämmöinen 70-lukulainen elokuva tarinan kerrolta ja kokonaisuudelta ja niin edes poispäin. Tämä Rennyn versio taas puolestaan on nimenomaan niin kuin musiikkivideo. Kyllä. Versio, että tota, siis samat asiat kerrotaan 5 minuutissa, mitä Schrader kertoo niin kuin puolessa tunnissa. Joo. Ja boy god, sen kyllä siis, niin kuin huomaa. Vittu, ikään kuin, niin kuin sama tarina olisi sovellettu vaan sillain, niin kuin lapsille sopivaksi. Teini yleisölle, niin epäilemättä näin on tapahtunut. Okei, suurin osa näyttelijöistä on korvattu. Isabella Skorupko näyttelee tässä tätä sairaanhoitajaa ja sitten kyllä. Se oli se James Darcy näyttelee tätä Father Francisia niin. ja Glenn Andrews näytteli tässä. Sitten on Schraderin versiossa. Se upseeris äijä on sama ja sitten on se tota se opas äijä, tulkki äijä on sama, mutta about muut näyttelijät on korvattu tässä ja sen lisäksi tähän on lisätty uusia hahmoja, mitä ei ollut. On se juoppo, se apuri, millä se naamarutto. Ja lisäksi tähän on lisätty tämmöinen twisti, että se on mielisairaassa, on tämä edellinen arkeologi, joka sitten, tämä on petaus sitten tähän suureen lopputwistiin, jota nyt ei varmaan mennä spoilaamaan, kun jos jotain nyt vittu kiinnostaa katsella tämä. Mutta niin kun, tässä on muutama juonenkäänne eri lailla, ja tässä tämä poistaa tiettyjä elementtejä Schraderin versioista, esimerkiksi tämä paikallisten kouluhanke ja tää tämmönen, mikä sinänsä ei mua tuu ikävä niitä asioita. Ja siis sanotaan näinpä, että sen Schraderin versiossa, kun on tämä tosiaan, tätä kristinusko tulee Afrikkaan ja paikalliset heimot potevat sen, ne potevat sen kristinuskon tulemisen niin kuin saatanan tulemisena. Ja niin se on mielenkiintoinen allegoria. Tässä ei ole mitään sellaista. Tämä on niin kuin kaikki tosiaan symboliikka on pyyhitty helvettiin. Ja se nimenomaan, mikä oli Schraderin versiossa, ehkä se kiintoisin aspekti oli se, että tämä yksi paikallinen tyyppi tappaa koulun lapset, kristillisen koulun lapset, paikalliset lapset. Koska sen sillä takia tavalla me saadaan saatanan kulku estettyä. Hän haluaa pysäyttää niin kuin tämän vitsauksen leviämisen. Ja hei, tässä on mahtava idea. Niin kuin, onko se vitsaus kristinusko vai onko se vitsaus nimenomaan tämä, että Pazuzu pääsee kristinuskon se on niin. Tämä on mielenkiintoista. Jos näin. Ja Rennyn versiossa ei ole mitään tällaista. Ei mitään. Tämä on niin kuin jumpscare ja jumpscarein perä. Tämä on niin kuin pelkästään niin kuin kauhuversio manajasta. Ja sitten toistellaan sanoa typerää dialogia, sanoa itsestäänselvyyksiä sitten. Periaatteessa niin kuin Rennyn version voi teoriassa katsella sillain niin kuin kalkkuna elokuvana kyllä.
sillä että sä naurat kuinka paska se on. Mun mielestä Shredderin versio ei oikein ei voi se, katsoa. Ei se aiheuta semmoisia niin naurunpyrskäyksiä. Parhaat naurut Shredderin versiossa saa siitä, että hei, sillä on viimeistelemätön CGI-tä. Whoop the fucking do. No, se jälkituotanto maksoi $35,000, jotenka minkäs teet? Mutta niin kuin, ei, siis niin kuin kaikessa rehellisyydessä, tämä siis oli 30 miljoonaa tämä Shredderin versio maksoi alun perin. Rennyn versio maksoi 80 miljoonaa. Kyllä. Niin, jumalan kautta se 50 miljoonaa, lisämiljoonaa, niin siis jos nyt puhutaan CGI-voittokulusta, niin herra jumala. Siis jos joku on nähnyt tämän elokuvan, niin muistaa varmasti nämä CGI-hyenat, kuinka huonosti ne on tein. Ja se ei ole ainoa. Kärpäset, kaikki. Siis niin, niin vitun nollapudjetin B-luokan. Kyllä se vitun hei Kairo vuonna 49. Joo. Herra jumala. Siis mietipä Ville, kuinka monta hyvää pienen budjetin elokuvaa $50 miljoonalla olisi voinut 20 vuotta sitten tehdä? Vittu, aika vitusta. Aika vitun monta. Siis ainoa mitä me saatiin aikaiseksi oli tämähän floppasi pahasti, että toi 80 miljoonaa budjettia 78 takaisin. Maailmanlaajuisesti. Niin, ja plus että okei, 80 miljoonaa budjetti, niin mitä todennäköisemmin siihen ei ole laskettu markkinointia. Heitä siihen 50 miljoonaa lisää. Joten tästä on pahasti tullut takki. Sitä me ei tiedetä, onko siihen 80 miljoonaa laskettu mukaan sitten toi Shredderin versio. Ehkä todennäköisesti on. Joitain, me ei tiedä tästä, mutta niin kuin, mitkä kohtaukset, mutta varmasti joitain kuvia sellaisenaan on käytetty tässä Rennyn versiossa. Selkeästi joo, siinä näki, että siinä oli muutama kuva, mitkä olivat oikeasti Shredderin versiossa semmoisia kuvia, mitkä niin kuin tosiaan aiheutti pienimuotoisen just kyllä nyt on hyvä. Niin, niitä oli käytetty myös Rennyn versiossa, mutta ehkä niinku just kaikki semmoiset laajat kuvat oli insertit käytetty. Insertit, laajat kuvat, niin tämmöiset. Se matolapsi ja matovauva, joo. Ja sitten ne tämmöiset isot kuvat, missä kamera pannaan, näkyy isoja. Ja sitten ne kuvat, mitkä on kauempaa sieltä, missä ollaan temppelitukon. Ne oli varmaan otettu siitä. Mä luulen, että tuotantoyhtiö olisi ollut paljon iloisempi, että ne olisi vaan pitäytynyt Shredderin versiossa, eikä lähtenyt tekemään kaikkea alusta. Ne olisi varmaan päässyt voitollekin siitä. Niin, siis mä muistan silloin, kun tämä elokuva oli uusi, niin jos nyt ihan vilpittömiä ollaan, niin jos siihen aikaan olisi tullut tämä Shredderin versio ulos, niin se olisi flopannut todennäköisesti ihan yhtä lailla, koska me niin elettiin silloin vuonna 2004 semmoista aikaa, että ei silloin enää niinku ihmisiä kiinnostanut oikea elokuva. Niitä kiinnosti nimenomaan niinku tämmönen niinku hyperventilaatiotyylinen nopea meininki kaikin mahdollisin puoliin. Ja silloin oli sarjakuvaelokuva, teki ensimmäisen nousu aaltonsa, elokuvien remake-aalto oli pikkuhiljaa heräämässä. Ja tämähän on tietynlainen lapsi siltä ajalta, että niin. Sen aikaista mentaliteettiä miettien, niin tämä oli todennäköisesti, niin ikävää kuin se on sanonutkin ääneen, niin business wise tämä oli todennäköisesti se tapa, millä kannatti mennä. Ja kertoo aika paljon mun mielestä siitä, että meni vittu 20 vuotta ennen kuin kukaan uskalsi tehdä seuraavan Manaaja-elokuvan. Mutta toisaalta taas. Ois muuten kannattanut jättää sekin tekemättä, mutta toisaalta taas. Tässähän meni 15 vuotta näiden välissä. Eli mä veikkaan, että toi olisi niin kun tuottanut tasan yhtä paljon se Shredderin versio, koska niin kun useimmat ihmiset varmasti meni ihmettelemään, okei, Manaajan uusi tuleminen. Mitähän tää voi olla? Okei, aika tylsä filmi. Että niin kun, okei, ei jatkoa, mutta niin kun, siis se, että niin kun, okei, tuotantoyhtiö teki tämmöisen päätöksen, että okei, me haluan satsata vielä, niin kun, vielä lisää paukkuja tähän, koska heidän mielestään tämä tulee olemaan vittu parasta ikinä. Mutta niin. Ei tullut olemaan. Ja mitä vittua? Mä en tiedä, mitä tälle Rennyn lapselliselle, typerälle ja lapselliselle versiolle voisi antaa. Siis, jos mä oon sitä mieltä, että niin kuin onkin, mun mielestä Shredderin versio on 2 tähteä, niin 1 tähti ja aivan absoluuttinen maksimi. Mä sanon, että se tosiaan 1.5 tähteä ihan pelkästään sen takia, että niin kuin tämän Rennyn version sentään voi katsoa kännissä. Niin, tossa niin kuin silleen, niin nauretaan porukalla, juuan kaljaa. Joo. Ja mä sanoisin, että toi varmaan ei se naurata paljon, mutta at least sä voit tehdä niin.
Toi voisi olla helposti semmoinen leffa, tiedätkö, jos teillä on Halloween-bileet vaikka tulossa. Semmoinen, minkä sä pistät, jos teillä on kauhuleffa maratoni ja sitten kun te katsotte 200 hyvää filmiä ja alkaa olla sellainen nousuhumala, niin sitten nämä on niitä semmoisia, tiedätkö, B-rollia, tiedätkö, sä pistät sen pyöriin vai jätkät ja naiset juttelee keskenään vaan sitten, niin kuin, että sitä ei niin kuin enää niin kauheasti tarvii enää seurata, niin semmoiseen toi varmaan on ihan ok. Siinähän se tuuttaa taustalla, minkä sä teet, että näin päin pois. No tosiaan menin mainittamaan tuossa tämän, että meni 20 vuotta ennen kuin tehtiin sitten seuraava Manaja-elokuva, niin tässä välissähän tehtiin Manaja-tv-sarja. Niin, aivan. Oletko muuten Ville katsonut yhtään jaksoa sitä? En ole. En minäkään. Mä tosiaan mä olen ollut tietoinen sen sarjan olemassaolosta niin kuin päivä ykkösestä asti. Sattuneesta syystä olen skipannut sen, koska niin kuin sarjat Hannibal, sarjat Bates Motel ja niin edes poispäin olen katsonut ja ei. Mutta nyt kun ollaan näissä spin-offeissa sitten, niin ootko nähnyt Manaajan paluu? Tämä menee varmaan samaan kategoriaan kuin sen vuoden 1975 Manaaja kolmonen. Joo, en ole ikinä katsonut, mutta niin kun, mä tykkään tästä eksploitatiivisesta suomenkielisestä nimestä just, että Manaajan paluu. Mutta ei siinä voi kaikki. Tietysti tämä on toinenkin Manaajan paluu. Tämä oli niin hyvä idea kyllä tämä, että Manaaja tehdään kahdesti. Siis mä en ole ihan varma, onko mä... Tässä on Paul Nash. Joo, tää on espanjalainen kauhuelokuva. Paul Nashin. Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä katsonut tätä, mutta tiedä se, Jere, jos meinaat katsomaan, niin täällä takakansa lukee, että elokuva sisältää kohtauksia, jotka voivat vaikuttaa mielenterveyttä vahingoittavasti. Kyllä. Sitten on vielä, hei, yksi Manaaja-klooni, minkä mä löysin täältä hyllystä. Riivaama on tässä Lädi Endemoniada. En ole muistaakseni ikinä katsonut, mutta Amando de Osorio on ohjannut tämän. Vanha kunnon Blind Dead-ohjaaja. Kyllä. Tässä on maailman paras takakansiteksti. Tämä ei yhtään spoilaa mitään. Mä luen sen nyt tässä nopeasti. Tyttö joutuu paholaisen valtaan. Vanhemmat eivät voi mitään, vaan ovat pakotettuja näkemään suurimmat muutokset tyttäressä. Yritetään kaikkia. Ja lopulta eräs pappi polttaa omalla ristillään Jumalan ristin tytön otsaan. Tytty kuolee ja paholainen on karkotettu. Tyttö kuolee ja paholainen on karkotettu. No mutta hyvä, että loppuratkaisu ei spoilattu. ihan top notch kamaa kyllä. Mutta eiköhän me varmaan, Jere, olla sitä mieltä, että varmaankin Manaaja tästä sikermästä oli se paras elokuva. Ensimmäinen. Hyvin suurella todennäköisyydellä se ihan aidoin alkuperäinen Manaaja on tästä sikermästä se ainoa mestariteos. Niin, ja oikeastaan niin kuin ainoa... Exorcist 3 on ihan hyvä. It's fine. Joo, mutta niin kuin, jos nyt katselet tänä Halloweenina yhden Manaajan, niin pidäkin huolta, että se on... William Friedkinin alkuperäinen versio kyllä. Joo. Ja tähän loppuun haluaisin Jere sulta kysyä kysymyksen, että mikä siinä on, että Manaaja on niin vaikea tehdä niin kuin jatko-osaa? No siis vastaus on loppujen lopuksi yksinkertainen. Että alkuperäinen elokuva, koska se oli niin hyvä, niin jos sä oot kerran onnistunut jossakin asiassa, niin minkä helvetin Jeesuksen takia sun pitää sitä samaa temppua yrittää uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ilman, että sä voit kertoa sinne yhtään mitään uutta sinne väliin. Sen takia niin kun tästä koko sikermästä Manaaja kolmonen ja lajissansa Night Configuration olivat niin kun ne ainoat mielenkiintoiset tekijät. Nämä kaikki muut olivat niin kun ne, sanoin täyttä paskaa. Kyllä. Ja mä luulen justin kanssa, että syy on siinä, että tää oli niin hyvä. Ja eikä pelkästään hyvä, vaan siis tää oli niin kuin realistinen elokuva. Siis siinä mielessä, että se on lähes semidokumentaarinen elokuva kuitenkin. Niin sitä tyyliä on tosi vaikea jäljitellä, koska niin kuin mä oon ihan varma, että myös ensimmäisen Manaajan, se olisi voitu tehdä paskasti. Olisi voitu tehdä siis täysin naurastavaksi elokuvaksi sinne. Se vähän niin kuin ehkä pistää jopa naurattaa siellä. Niin kuin, niin jos elokuvan tekijät olisi niin kuin korostanut näitä hassuja aspekteja siitä, eikä olisi ymmärretty sitä tärkeyttä siitä, että miten rakennetaan näitä kohtausta, niin se olisi saattanut olla semmoinen ihan hauska... Niin kuin, huonomman elokuvan tekijän käsissä. Niin, nimenomaan.
Mutta myöskin se Billy Friedkinille siinä tapauksessa. Otetaan Billy Friedkinille. Mutta semmoinen aspekti, mitä mä kans väittäisin tässä, että niin kun, tiedätkö, tää idean isä, William Peter Blatty, niin se on aina otettu niin kun, jopa tähän neloseen asti mukaan tekemään niin kun ideoimaan sitä, mutta kun mä luulen, että se ei ole halunnut enää jatkaa sitä. Se on aina yrittänyt, niin kun, tiedätkö sä, suistaa sitä toiselle raiteelle sitä hommaa, että hän ei halunnut tehdä sitä uudesta, joten niin kuin sen takia meillä on tämmöisiä sekasikiöitä sitten niin kuin tässä. No, se Night Configuration on hyvä esimerkki siitä, että tämä on niin kuin Blattin virallinen näkemys, että mitenkä mana ja tarina jatkuisi, olisi Night Configuration tyylisesti, että tota, ei voisi kahta erilaisempaa tarinaa ollakaan. Että tota, näin. Ja myöskin ehkä yksi pointti kanssa on se, että niin periaatteessa tämä ensimmäinen teki sen niin hyvin ja tyhjentävästi, niin kaikki seuraavat niin on jäljitelmiä. Se poiki hirveästi jäljitelmiä, niin on vaikea jatkaa sitä alkuperäistä, jos sulla vitusti jäljitelmiä. Vähän niin kuin, okei, otetaan esimerkiksi vaikka Alien. James Cameron teki viisaasti se, että otetaan Aliens. Että ja pistetään, rikotaan se kaava. Niin, rikotaan kaava, tehdään sitä toiminta-elokuva, sota-elokuva. Mä en oikein ole varma, oletko se onnistunut Exorcistin kohdalla. The Exorcists! This time it's war! Ehkä me voidaan tiivistää tämä siihen kaikkeen, että jos se ei ole rikki, niin älä yritä korjata sitä. Tee jotakin ihan omaa. Kyllä. Eiköhän näillä puheilla sitten toivoteta oikein hyvää Halloweenia sinne katsomaan. Pitäkää hauskaa ja todellakin kiitämme, että jaksoitte tämän videomammutin katsoa. Ja jos teitä kiinnostaa meidän mielipiteet tästä Viitosmanaa ja elokuvasta, minkä kävimme sitten elokuvissa katsomaan, eikä ole vielä sitä katsonut, niin tässä on linkki siihen sitten. Ja nyt sitten kuulkaa sitten niin kuin hyvää ja kauhuisaa yötä. Happy fucking Halloween, Jack. Happy fucking Halloween, Mike. You're mad as X-Cops in hell! Oh dear God, no!